Yo! What's up, homies? Kuka ikinä uskoo, että tehdään tää kokkistriimi oikeesti? Mulla on vähän aika järkkäyttää keittiö kuntoon. Toivottavasti ääni kuuluu hyvin. Onks ääni muuten liian lujalla? Itse nyt kun mä rupeen katsomaan, se näyttää aika lujalta teille. Mä vähän pienennän sitä. Ruokastriimi tuli kyllä katsomaan Paui. Tää taas vähän. Mä haluan ihan katsoa teille chattiin. Mä pikkusen korille vielä ääntä. Tää näyttää olevan aika lujalla. Joo. Oisko nyt tänään varmaan, onks tää nyt vielä hiljaisella? Sanokaa chattiin, jos tää oli hiljaisella. Musiikkia näkyy on tässä väliin pikkusen väärää. Vähän liian lujalla. Otan tosta toinen lista. Tuo. Ei tuolla olta kyllä. Randomi päälle ja otan tosta tommosta. Hyvä. Kyllä. Hyvää huomenta ihmiset. Tytöt, tylleret ja muut. Ui, morjesta Elu. Koko kone keittiössä. Joo, itse asiassa mulla meni vähän aikaa kuskata tuo koko rötiskö tuolta makkarin puolelta tuohon alas. Tänään, mitä mä oikein sitä järkevästi? Tää on jotenkin tää kami vähän tälle... Ja näin, mä ainakin nostan tämän. Hyvä. Tää kävi ees näin. Eli tänään me tehdään sillä tavalla, että me kokataan 3 ruokalain illallinen. Meillä on ruuassa jokaiselle taitotasolle vähän erilaisia kokkailuja. Tehdään alkuun helppoa safkaa. Meillä on ruuassa konnaburgeri, mistä aikaisemmin oli vähän myöskin puhetta. Kakkosena me tullaan näkemään sitten semmonen herkku kuin kanakastiketta ilman kermaa. Ja sen kanssa tehdään sitten nepalilaisia nuudeleita. Ja sitten totta kai kolmantena, mitä me tullaan näkemään tänään, on kyllä porukka odottama Tomppa kakku aka mangoton, mango kakku aka juusto kakku. Rakkailla lapsilla on monta eri nimeä. Mikki isommalle, okei, löydä mikki isommalle, hei. Dikki isommalle. Homma onnistuu käden käänteessä. Noin. Porukkaa lappaa paikalle 20 tyyppiä samantien mestalla. Ruvetaanko heti kokkaamaan, valitettavasti joutaa Jerry vähän aikaa. Mä veikkaan, että olisi varmaan parempi aloittaa samantien kokkailemaan päästä asiassa eteenpäin. Meillä on kuitenkin tänään reippaasti ruokaa, mitä me pitää vääntää. Pistän taas vähän kamera taas sinne oikeampaan suuntaan. Pistän se keittiö kohti. Koska tuo on hyvä. Tuo näyttää mun mielestä aika buenolta tähän väliin. Tää näyttää kumminkin tärkeimmä, eli mun ruokapaikka. Hei, me oltaan totta kai sitten siitä, mitä me puhuttiin. Oltaan burgerista. Onnistu käden käänteessä. Dikki isommaksi, ehdottomasti. Ja kuten te varmaan, itse asiassa mä muuten en muistanut laittaa niitä tietoja Discord, tonne Twitteriin. Mutta nyt on aika kova. Siis onko ääni kova vai mikä? Okei, no ihan sama. Antaa mennä. Hyvä. Konnaburgerista aloitetaan. Tärkeät asiat konnaburgerissa. Tarvitaan 3 ainesosaa. 2 kappaletta roiskeläppiä. Kyllä. Ja koska ihmiset aina valittaa kumpi otetaanko Saarioinen vai Atria, tehtiin kompromissi, jotain molempia. Ja tästä tulee se konnan runko. Sitten mistä tulee konnan sisälmykset? Kananuketteja. Simppeliä stat. Ja mistä tulee sitten raajat ja pää? Kuorettomia nakkeja. Ja totta kai, mistä me tehdään sitten, koska meidän tuo aika suolainen kaveri, toi meidän kilppari, niin käy tästä vähän tapaskoa siellä sekaan vielä. Ja Lidlistä hyvää tapaskoa. Aloitetaan hei koko homma, ottamaan tätä kaapista meille vähän Lady Bopperia. Meikä on vähän laiska kaveri, mä en jaksa koskaan leikata, niin mulla on valmiita leikkeleitä. Ja tärkeintä tässä on muuten se, jos ihmiset miettii, että apua, mä en hakea muistiinpanoja. Tää tulee YouTubeen tää video sitten myöhemmin, mä leikkaan siihen, nyt tulee vaikka tonne alas joku kaikki ohjeet sitten mitä tulee vähän pienemmillä ääniefekteillä. Aloitetaan suoraan homma, pistän nuo väksäkä tossa sivuun. Jätetään täältä työkalut. Työkoneiden vaihtavat, tätä mä tarvitsen tähän väliin, sen nakeille. Kumpi pistää alle? Atria vai Saarioinen, kumpi menee alle vai päälle? Tuplausmusiikki soi, morjesta Jane Jones, mun hyvää huomenta, tervetuloa mukaan Tomppa Kokkishowhun. Nyt saatte päättää kumpi tulee alle, kumpi tulee päälle. Kumpi saa nopeammat approveit tähän juttuun, hei. Kumpi on se oikea valinta? Te rakas katsojakunta, sen saatte päättää. Tuleeko mitä vastauksia? P-moinen on tullut myöskin mistä hyvää morjesta, hyvää huomenta. Kyllä nimenomaan Darra, me ollaan päästy just kokkauksessa vauhtiin, eli me tehdään ensimmäinen safkan, kuten sovittiinkin, niin konnaburgeri. Saarioinen pehmonen sai päättää vetää saarioisten, lähtö tuohon alas. Simple as that. Ja totta kai nyt tulee se kohta, mitä porkka odotti, eli tehdään sitten
konnalle raajat, eli avataan nakkipaketti tälleen erittäin smoothisti. Kuten mä tää on illan helpoin ruoka, joten tullaan vääntämään tässä kohtaa. Ihmiset miettii, että osaanko mä parempaa ruokaa laittaa. En todennäköisesti, mutta ainakin koitetaan. Ja mitä konnalla on tärkeitä? Konnalla on 4 jalkaa. Täytyy laittaa nakit sen mukaisesti tonne sekaan. Ja totta kai samalla tavalla niin kuin kilpparilla, yhtä lailla kuin meilläkin, niin kilpparilla on myöskin pää. Pidän tähän kohtaan muuten uuni päälle. Täysille tehoille. Pistää sen noin 2 astetta vaikka, se on ihan hyvä. Tän siihen uuniin vaikka 2 astetta lämpötilaa. Mitäs tänne perus lanisafka valmistava? Tänään tehdään vähän enemmän kuin pelkkä lanisafkaa. Mut siinä meillä on konna, siinä nimenomaan se raajat sekä pää. Ja totta kai sitten konna tarvitsee sisuskalut. Mä en muuten koskaan miettinyt, että kilpikonnan sisuskalut olisi tehty nugeteista, saatika sitten broilerista. Jokaiseen väliin pistään tämmönen yksi. Tää on vähän pikkusen ottaa laajemmalle näitä sisuskaluja. Jokaiseen väliin tulee nugetin palane. Ai että. Tää on se safka toi, millä lähtee järki. Tai vähintään terveys. Heitää ylimääräiset roskat roskiin. Tää on semmonen safka, että ei tarvitse olla kamala lahjakas keittiö, niin tämmösenkin saa tehty aikaiseksi. Ja totta kai, jos me tykätään mausta, pistää siihen ripaus sekaan vähän tabaskoa. Ui, nyt vähän lorahti, ei se haittaa yhtään, tää on hyvä. Kaikki mitä me tänään tehdään ohjeet tulee olemaan noin mututuntuman mukaisesti. Me ei olla kamalan tarkkoja mittojen suhteen ja mä en taida edes omistaa desimittaa. Heitään mututuntumalla. Totta kai myöskin sitten, eihän se nyt jää siihen. Siis ripaus vähän pippuria. On se auki. Oi, nyt tuli muuten pikkusen liikaa pippuria, ei se mitään, sitä pistää vähän valkosipulia siihen. Ai että! Matsos buenos. Ja totta kai sitten vielä kilpikonna kiinni. Eli laitetaan nätisti yhtään halkaisematta tää yläosa noi. Kilpikonna burgeri on valmis. Kyllä. Mites tommonen edes syödään? Nyt se liioittelee. What's up, Jane Jones? Todellakin ehdottomasti mies, todellakin Chrissikin tulee tänne myöskin. Meillä on 30 katsojaa. Onneksi me aloitettiin tällä helpoimmalla. Ihmiset luulee mua muuten ihan retu P2. No suhteen. Tehdään sillä tavalla, hei, kun toi uni lämpiää, niin tähän väliin on erittäin hyvä. Toi pistää vaikka tosta tuo kekkonen tonne uuniin. Se saa olla siellä vaikka sinne noin 10 minuuttia. Mä muuten tänään pelkään nimittäin. Mulla on tänään uudet kuulokkeet, minkä mä hankin. Ja mä oon aivan 100 varma, että mä tänään onnistun polttamaan näistä jonkun johdon tai jotakin. Kun mä tän uunin kanssa leikin. Itse asiassa muuten mä en tänne leikkiä muuta kuin tän kanssa vaan uunin kanssa. Tää ei mene näin päin. Olisiko tää näin päin? Ei se kyllä näinkään päin. Miten mä tän saan tänne mahtumaan? Ei niin se on mennyt ihan helppo. No nyt se meni ihan helposti. Hyvä. Gonna burgeros sisään vaan ja uuni kiinni. Hyvä, ja laitetaan munakello. Me ei käytä mitään puhelimia, me käytetään ihan ihkaikeita munakelloa. Kuten sanoin, 10 minuuttia. Easy game. Ja tuohon mikron kylkeen kiinni, se pitää sitten mekkalaa. Tähän väliin pistetään tavarat sitten tonne jääkaappiin. Antaa konna olla rauhassa siellä muhimassa sitten tuolla uunissa. Mä otan tähän väliin kuulokkeen, jos mä pääsen tonne jääkaapille. Mennään seuraavaan ruoka-aineeseen, eli päästään itse aiheeseen. Seuraava osio. Mennään tästä suoraan yhtään tuo asiassa odottelematta, niin hypätään tuohon... Mikäs se nyt onkaan? Totta kai kanakastike. Kanakastike! Jee! Kanakastike on hyvinkin tomaattinen, mitä me tehdään. Se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy pestä nämä tomaatit. Laatua suoraan Espanjasta, koska tähän aikaan talvesta suomalaiset tomaatit maksaa ihan sairaasti. Kaikille myöskin nuoremmille kokikoteille, ketkä haluaa veitsenkaan leikkiä kotikatsomossa, niin itse asiassa mä oon kokeillut tätä ohjetta, ja tämän ohjeen tomaatit voi myöskin vaihtaa tomaattimurskaan. En suosittele, maku kärsii, mutta toisaalta, jos tykkää olla leikkimättä veitsellä, jos kokee olemansa itsetuhoinen, tai jos on jotenkin lievä kofeiiniriippuvuus, niin tuo ehkä on parempi sitten jättää leikkeleminen jollekin toiselle, ketä sen tekee mieluusti, ja jos ei lähipiirissä ole ketään, ketä haluaa leikellä, niin ota sitten tomaattimurska. Otan tähän väliin vähän järeempää veistä tuolta kaapista multa. Noin.
sahalaita veitsi tomaatit menee nätisti pinoon tällä. Ketäs meillä on tällä tullut mestolle? Kato, Promisekin tullut mestolle, morjesta! Hyvää huomenta, ketäs muita siellä on? Kaikki kanakastikkeet tomaattia, en oo kuullutkaan. Nyt tiedät, tää on semmonen mitä mä ite tykkään ja miten tähän, toisin kuin moneen muuhun kanakastikkeeseen, tähän ei tuu kermaa yhtään. Mä oon korvannut kerman tomaateilla. Ja ai, että nämä tomaatit karkaa, mut men nyt takaisin sieltä. Hyvä, menkää vaikka, te menette nyt reserviin siihen viereen. Ja te muut kattelette, kun mä leikkaan teidän kavereita. Mä muuten tarvitaan joku kipon näille. Itsas, antaa olla. Tällaista pois. Lähdetään leikkaamaan. Tästä muuten striimistä varmaan puuttuisi, että mä leikkaisin joku sormentyyli irti tälleen niinku online. Olisiko vastaavaa vielä nähtykään, että toi itse varmaan on. Jos nyt rupes miettimään, ihan varmasti joku on leikannut sormen irti kesken striimi. Ja nimenomaan kaikki tomaatit leikellään paloiksi ja vedetään aika pieniksi paloiksi. Mä tykkään niinku tehdä tämmösiä näistä. No mä näytän vähän lähemmäs teille striimiä. Ui vitsi, mä olin ihan varma, että nyt lentää varpailla takia. Tämmösiä siivuja! Hyvin yksinkertaisia. Ja kun on tommosia siivuina, niin mä tykkään leikata näistä selkeä vielä kahtia. Niin ne varmasti on, nimittäin mä suurustan sitten näistä tomaateista sen kastikkeen, mikä sille tulee. Niin sitten tulee makosaa. Voisiko kukaan teistä oikeesti uskonut, että mä saan tehdä ruokaa? Muuta kuin tuo konnaburgeri enempää. Ei varmaan kukaan. Tai no en mä tiedä, tääkin on niin suhteellista, osaksi tehdä ruokaa, pilkkoa tomaatteja. Miten tyypeillä on päivä tänään mennyt? Mulla ei tällä tänään duunis ihan jees. Tää on tämmöstä hyvää samalla terapista talkshowta pyörittää tässä kokkauksen ohessa. Mä myöskin halusin tällä kertaa päästä helpommalla normaalisti kun mä otan suomalaisia tomaatteja, ne on ihan normaalit tomaatteja, mutta nyt kun mä otin espanjalaisia, mä otin luumutomaatteja, niin näistä tarvitaan, itse asiassa on se ihan hyvä se kara ottaa näistä pois, jos sen pystyy. Toi syöpäosa. Joku joskus kertoi mulle, kun mä olis kidi, että tää kara tomaatissa aiheuttaa syöpää. Mä en tiedä, onko se ihan paskapuetta vai ei. Olisiko se isä joskus sanonut mulle? Joo, nää karat. Kara on se kohta, missä näkyy kökköä, mustaa. Heittäkää ne pois. Älkää heittäkää niitä sekaan, ne maistuu pahalle. Jos ei mitään, mutta ne maistuu ainakin pahalle, jos ne syöpää tuu. Ja kuten siis sanoin tyypeille, mulla on tänään uusi headsetti kokeilussa. Mä olin eka pitkän aikaa mietin, että pitäisikö ostaa langattomat. Mut sitten mä taas olin sillä tavalla, että langattomat maksaa niin paljon enemmän kuin normaalit kuulokkeet. Niissä äänen laatu kärsii. Ja sitten oikeastaan mulla oli se, että semmosia langattomia kuulokkeita, mitä mä olisin halunnut ostaa, ei ollut meillä myymälässä Gigantissa. Sitten mä ostin nää Astron, oisko nää ollut 40 Aat. Koitaan miten nää tykkää, mä olin näistäkin jonkun arvostelun tyyliin. Ketäs meiltä on tullut muita tänne? Kohtailis naista yhtä hyvin kuin tomaattia. Mitä meinaat? Mä tosin en vois syödä noita montaa tomaattia. Kuijat vois syödä, onko se kipeäks? Kato Parkikin miestolla morjesta. Mulla on pieni kutina, että sattuu tapahtuu kuin Tomppa Kokka. Kyllä, morjesta Paakalikin mestoilla. Kesällä muita vielä. Mestarikokki Tompa. Jees! Kyllä Krasti tietää sieltä hyvin loistavaa pisteet sinne mieheen. Hei. Tomaattien pilkontaa antama sitten Leo Michelin täti. Tomaattistream monipuolista vaihtelua. Keep it going. Morjesta Maitakin on tullut mestalle kyykkeli. Karoihin ja kuulemma tomaatteihin laitettava suoja-aineet. Näitä onkin totta vai ei, en tiedä. Maksettu mainos tomaateista. Meillä on 40 katsojaa. Holy shit! Tuli muuten oikeesti mieleen. Meillä on vielä 5 minuuttia aikaa, että meillä konnaburgeri on tuolla uunissa. Mutta alkaa olla aika tumman näköinen. Antaa olla, se on se Nurmio-spesiaali. Antaa se vetää loppuun asti. Se on semmonen. Tää ei oo mikä tahansa konna, joka siellä uunissa on, vaan siellä on Nerf Gamingin konna. Jos ei se oo päältä päin tumma, niin sisältä se on helkkari tumma kaveri. Pilkotaan tomaatteja. Joku eilen, olisiko sulla Ankkala, ketä sanoi, että sä haluaisit, että mä tekisin ASMR-videon siitä, kun mä partaan harjaani. Ei kun mitä? Partaan harjaa. Harjaan partaani. Kuinka moni muu tyyppi dikkaisi semmosesta? Mä mietin oikein, että siinä ihan niinku, mä alkuun oli eka, että ei. Kuulostaa ihan hirveeltä idealta. Mut sit toisaalta, mikä ettei? Jos porukka semmoista kerran dikkaa, mä voisin ihan mieleni puoli tuntia vaan kuiskailla mikrofoniin kaikkeenlaisia juttuja ja samalla vähän harjata partaa. Nyt mä kyllä vedin tän ihan perseelle. Jos tomaatin pilkkoo tolleen tyhmästi, niin sit sen tulee kauheasti ylimääräistä hommaa. Mä en muuten tiedä huomaatteko sinne kaupassa, että joka ikinen kerta kun mä
mä pilkon tomaattia, mun pikkuri nousee tälleen lievästi hintahtavasti. Nyt muuten kyllä oikeesti tuossa Unisalka haisee sen verran lämmin paahto, että mä veikkaan, että ne on aika hyvä se meidän Konnapurgen tilanne siellä. Mitäs muut otti mieltä? Otetaanko pois? Joo, se on fine. Misköhän mulla mahtaa olla muuten patakintaat tuolla? Otan tähän väliin hei Konnaburgeri ulos uunista. Päästä sit sitäkin eroon. Onko se hyvä? Joo. Antais olla vielä... Onko se nyt hyvä vai ei? Nyt kyllä. Mitäs täällä on? Mä sen väliin ottelen vielä, mä luen vähän. Arskautelen noob, pilkos sormes. Todellakin arska, niin teen. En mä viitti, kun sä pyysit noin nätisti. En mä viitti pilkkoa sormeeni sun takia. Ei jos se arvone. Kokking. Kyllä. Partaharjani. Kyllä. Mikä ruokalaji menossa? Korjastamatsi. Eli nyt tähän väliin meillä on Konnapurgeita tuolla uunissa. Ja sitten sen jälkeen me tehdään tässä kanakastikkeeseen pilkotaan tomaatteja. Huomenna joudun kyllä poistumaan tässä striimistä. Käytän tommosia pikkurillistereotypia todellakin. Let it burn. Ota tää väliin pois, se on hyvä. Nyt se mä veikkaan, että nyt alkaa olemaan meidän Konnaburgeri aika valmis. No ei toi kyllä vielä valmis oo, mennään takaisin. Toi on kyllä ihan vielä raaka. Ei toi vielä nähnyt mitään. Missä on ne Vietnamin flashbackit, mitä mä mun Konnaltani toivoin? Ei kelpaa, takaisin. Munakello on vielä... No en mä tiedä, kyllä se 5 minuuttia pärjää hyvin. Ha! Homo. Ai ei tuu... Ai et tuu tekee ruokaa. Minne mä menen tekee ruokaa? Kenelle mä tuun tekee ruokaa? Kyllä mä voin ruokaa tulla tekemään, jos vaan homma on ihan buenos nachos. Otan taas tässä. Leikataan nää. Tomaatinleikkuustriimi. Kuten mä sanoinkin, jos joku haluaa säästää aikaa, on tää tomaattien pilkkominen omalla tavalla aika rentouttavaa. Kuhan ei pilko siihen sormeensa niinku... Kuka se oli? Mä en edes muista. Arska! Vai kuka siellä huuteli mulle pilkos sormes? En mä muista. Yksi hailee. Ei oo tärkeä asia. Ei muistella pahalla. Otetaan syöpäpalat pois. Lisäaineosiot. Miksi Konnaburgeri ei oo kuorittu juustolla? Paavo. Mä en tiedä, koska mä oon vähän laiska käyttää juustoa. Tuo on kyllä hyvä pointti. Ois pitänyt laittaa sen juustoon, mutta mä olin vähän retardi. Ois pitänyt laittaa juustoa. Jos joku haluaa sitten tehdä sitten siihen juustoon, niin saa laittaa. Ketä kattelee tätä vodin myöhemmin. Ehdottomasti saa laittaa sitten siihen myöhemmin. Saa laittaa juustoa. En kiellä. En tuomitse. Tulee kyllä aika isoja paloja tomaatteja. Pff, ei meitä kiinnosta. Antaa mennä. Pohjalle vaan. Pohjalle vaan. I don't mind. Nyt näyttää kyllä jännältä. Pelikkoala, hyvää huomenta. Mitä körmymään? Kiva, kun tulit mestoille tsiikaamaan vähän, kun tehdään kanakastiketta, joka ilmeisesti kuin moni tyyppi ei oo käyttänyt kanakastikkeessa tomaatteja. Nyt saa kertoa. Oi, toi meni väärään pinoon. Tää alkaa tää pino ole pikkusen liian pieni mulle. Mä mietin, että oisinko mä tarvinnut jonkun kulhon noille, mutta tää nyt backfirea tää mun plääni, että en mä mitään tarvi. En mä mitään kulhoja ennenkin tarvinnut. En oo koskaan juonut maitoa. Enkä juo. Syöpäpala pois. Ja pinoon. Pinoon ja... Sitten vielä sitä keskeltä poikki. Noi. Pari tomaattia vielä vedetään palasiksi. Olisiko tähän joku parempi? Nyt alkaa kyllä haisee muuten... Joo, nyt tuo burgeri on kyllä hyvä. Nyt tuli muuten semmonen haisu korvaa. Tai... semmonen haju tuli äsken mulla korvaa, että mä veikkaan, että tuo on aika bueno. No munakellokin on sitä mieltä. Kyllä, kiitoksia kommentista. Konnaburger on butsos natsos buenos. Ai että, se on... It's a masterpiece. It's a damn masterpiece. Siinä se on. Kaikki työtä pojat. Tän osaa tehdä kuka tahansa vaan. Kuka vähänkään osaa käyttää uunia, ostaa kaupasta mikropizzaa kompuroimatta kassalla ja osaa laskea kolikoita. Ja sitten laittaa vielä sinne väliin nimenomaan nätisti, että pystymme tässä vähän vilauttamaan. Mä veikkaan, että tää kärsii siellä. Ai että. Ois tarvinnut sitä juustoa kyllä laittaa väliin, mutta mä olin idiootti enkä laittanut. Tuli tälle jälkiviisutena hyvin mieleen.
Mut nyt meidän täytyy laittaa tuo konnaburgeri vähäksi aikaa pois tosta tieltä. Se jätää jäähtymään. Sitä nautaa sitten vähän myöhemmin. Koska tähän väliin meidän täytyy... Show must go on. Pistetään tuo vaikka tuohon. Mä otan toi maiseman tolleen niinku... Tälleen hajottamatta mitään huonekaluja. Ai että. It's a masterpiece, it's a masterpiece. Ja nyt me tarvitaan tilaa tähän, koska me ruvetaan kohta nimittäin tekemään paistinpannulla tavaraa. Me heitään sut pellit takaisin tonne uuniin. Vaikka siellä onkin lämmintä. Mutta mua ei haittaisi. Noi. Leivinpaperi voi tehdä mitä haluaa sitä siellä tehdäkään. Komproajana kassalla. Loistavaa. Halala homo. Siellä nakit sojottaa. Todellakin nakit sojottaa. Se on ihan oikein. Niin pitääkin. Kuten mä vielä tässä näytän teille. It's a masterpiece. Pistä lamppu vähän osoittamaan kohilleen. Oh. Tossa vielä pää. Mutta koska meidän kaveri kituu, me ei voida antaa sen jatkua. Niin tärkeintä on, koska tää jää nyt jäähtymään, että täytyy... Hei, älä rimpuile nyt yhtään. Tää on paljon helpompaa meille molemmille. No, painetaan vaan. Noi. Nytten... Sitä ei enää satu. Se on ohi nyt kaikki. Nyt se saa mennä rauhassa lautasen lepoon. Pitäis vaikka tonne hengoilemaan siksi aika. Se on tuolla. Ja koska me ollaan brutaaleja, me syödään tässä otellessa toi nakki. Ei siis kilpparin pää. Ui, on kuuma. No. Mitä vittu? Vois olla taivaallista, jos tuolla välissä olisi fetajuustoa. Vois olla. My bad. Kuten mä sanoinkin, mä en oo mikään juustoasiantuntija, vaan täyspäiväinen snoobi. Niin ois voinut laittaa tomaattia, mut meikä kämmäs. My bad. Olen erittäin pahoillani myöskin Konnan puolesta. Konna ei muista ilmoittaa mulle, että hei, laita homo juustoa väliin. Ja tää pikkurilli on tärkeä. Muistakaa, kun leikkaatte tomaatteja, niin tää pikkurilli on tärkeä. Se on vähän niinku häntä. Se pitää teidän käden tasapainossa, että ette leikkaa ohitte. Vielä 2 tomaataa. Tomaata. Pino vaan. Vitsi vieläkö, muuten tuli muuten mieleen yhtäkkiä nyt siihen tomppakakku mieleen. Missäköhän mulla mahtaa olla kakkuvuoka? En oo muuten käyttänyt sitä kertaakaan, kun on muuttanut tähän uuteen kämppään. Tuli muuten uudessa kämpässä mieleen. Mulla piti olla... Mä koitin etsiä äsken mulle myöskin essua. Mulla nimittäin löytyy ihan oma essu. Mutta se on mulla hukassa. Koska mä olen muuttanut tähän kämppään joku puoli vuotta sitten. Ja mä en oo silläkään käyttänyt essua kertaakaan. Koska mä oon syönyt pelkkiä konnaburgereita. Ei vaan, ehkä mä tain muutakin vähän syönyt. Hush. Pikkurilli erittäin tärkeässä roolissa. Älkää nää nyt räjähtelemään siinä. Menkää nyt siihen. Käyttäydy nyt, siivu. Noin. Hyvä homma. Tuli muuten mieleen, tää niinku illan ruuat. Mä kävin nää ostamaan nimittäin äsken Lidlistä, kun mä tulin töistä. Niin käytännössä kaikki nämä safkat, mitä mä tänään tuun teille kokkaamaan, ainoastaan pois lukien sokeri ja kalja, mihin mä tuun varautumaan myöhemmin, niin yhteensä maksoi 16,5 € Lidlistä. Eli tää menu, mitä mä teille kokkaan tänään, ei ees oo kamalan kallis. Eli jos olette hurmata jonkun pojan tai tytön, niin ja jos teillä ei ole rahaa, niin tehkää tää homma. Tää ei oo mikään tänne diettipihviburgeri. Okei, burgeri, joka diettipihvi, minkä taustalla näkyy, mutta tää niinku mitä me muut tullaan kokkaamaan, toi kakku ja tää muu, niin nää on aika hyviä. Mä ainakin itse tykkään. Mä kokkaan näitä silloin tällöin. Kakkua mä nyt teen aikoihin, mutta tätä tomaattikastiketta mä teen aika usein. Tyttöistä alkaa palaa kääni kiinni, kun mä aina teen tätä samaa kastiketta, kun eikö se tee mitään muuta? Mä tein mun tarvi, kun tää on niin helkkari hyvää. Täytyy kohta lukea vähän chattiakin, miten siellä on mennyt. Itse asiassa mä tätä en rupee kyllä tänään. En tässä striimissä rupee mitään soveltamaan, mitään uusia leikkuutapoja. En varmaan rupee koittamaan. Tässä käy vielä hullusti. En osaa käyttää kuinka pikkurillia normaalissa asennossa, miten leikataan tomaatteja, niin sit siinä tulee haaveri.
Loistavaa. Nyt on tomaatit pilkottu. No niin hei! Tomaatit on pilkottu. Kiitoksia paljon kaikille, ketkä oli striimissä mukana. Tosi kivaa. Nähdään taas sitten hei viikonlopun jälkeen, kun mä palaan takaisin pelaamaan Overwatchia. Ei vaan. Huono vitsi. Äijä, musta huumori, mitä täällä oikein? Stand-up-komikko. Ei, meillä on vielä tuo hellakin päälle. No ei se mitään, meillä ei minkä kiire. Itse asiassa on. Tai en mä tiedä, onko meillä oikeasti kiire. En mä usko. Minkä meillä tässä valmiissa maailmassa olisi kiire? Meillä on 60 katsojaa striimissä. Holy shit! Ei vaan. Holy damn. Family friend versio. Tähän väliin muuten mä voisin kyllä etsiä sen mun kakkuokani. Olisiko se mulla täällä kaapissa? Onko se mulla täällä? Kato, siellä se on. Siellä se on. Heti ekalla löytyy. Tää on hyvä. Tää on tärkeä. Tää on kyllä helvetin likainen. Ei se haittaa. Me pestään se myöhemmin. Kun päästään siihen osioon, kun tehdään kakkua. Hetkinen, mut missäköhän mulla muuten mahtaa olla vatkai? En kai mä vaan joudu vatkaan tai helkkarin touhua puhtain käsi. Nimittäin voin kertoa, että siinä menee muuten kyllä tovi, kun mä vatkaan käsin tommosta systeemiä. Täällä mulla on nyt nämä. Mut missä mulla on se itse se vatkai? Onko se mulla täällä? Ihan niin kuin mä olisin nähnyt se jonkin aikaa sitten jossakin. Mut missä? Hei, täällä se on! Hyvä! Kaikki löytyy, mitä pitikin. Hyvä homma. Mä nimittäin just oon vähän hukas itekin omassa keittiössä, niin mitäs chatissa lukee tähän väliin? Dietti ja burgeri samassa lauseessa. Morjesta, siellä on tullut näköjään ja tuli Jonikin in the house. Lidlistä halvat ruuat joka illalliselle. Todellakin he ehdottomasti puoli kiloa tomaattia. Ei nyt ihan kiitti tomaattista. Family friend versio. Mitä ruokalauta tänään? Kerrotaan vähän. Tehdään tää väliin vielä pieni kertomus. Nyt tänään tullaan kokkaamaan. Alkupalaksi me tehtiin tänään jokaisen pärinäeeron rakastamaan, mutta silti Jonne edelleenkin vihaama Konna Burger, joka tällä hetkellä vielä on vähän lämmin, keräilee itseensä. Voitais tähän väliin muuten tehdä pieni maiste, niin odotellaan toi hella tuossa lämpiää. Et millaista settiä meillä tuli tuosta Konna Burgerista. Tehdään pienet maistiaiset. Pikkuset semmoset maistin jouhut. Tähän sitä väliin tänne yleinen tsiikaus, mitä se näyttää sisältä. Ei vaan tässä ei oo kyllä mitään tsiikattavaa. Kieltämättä. Ei mut kun vaan halki poikki ja pinon keskeltä kahtia. Täältä, ai et nyt kun tänne nää, noin. Onneksi me ollaan muistettu pestä kädet ennen kuin me ruvettiin tekemään ruokaa. Tästä oli tänne yleinen tarkistus välistä. Kyllä se. Sanotaanko näin, että se on aika. Kyllä siellä on nyt tänne lievä tuo tämmönen medium nugetti löydetty välistä, että se on niinku puoli raaka, vähän vielä sitä semmoista lihamehua tihkuiset välistä. Samalla nämä raajat on myöskin hyvin kypsynyt niin edestä kuin takaa ja tuo kokonaisuus on muutenkin tälleen hajujen perusteella vielä aika mutsos, kratsos, buenos. Kato miten se maistuu. Ui vitsi, osuin tohon hellaan äsken. Tai en osunut hellaan, mutta tohon lieteen, mikä aika kuuma. Tehdään tänne yleinen makutesti. Ja kunnon mussutus varmaan vielä päälle. Täytyy muuten toivoa, että se tapasko potki sieltä välistä vähän, koska tää on muuten kieltämättä aika mautonta touhua, jos se tapasko potki, koska meiltä jäi jostain kumman syystä, kun joku homo jätti ostamatta mulle juustot. Rapeita tää ainakin on. Rapeus 6/5. Ehdottomasti maku on 8,5/8,5. Joo, tää on loistava. Ei muuta kuin jatkoa. Ja pohjalle vaan. Mä sen sut sitten vielä myöhemmin. Tää biisi on hirveä. Fuck the fitness, feel the fatness. Varmaan paras kokkisti mitä nähnyt vitsis. Älä nyt viitti, hei. Tähän väliin taas nopea kuulokkeiden riisuminen. Ei vaatteita, koska mä käyn jääkaapilla. Hyvinkin yksinkertaista, miten me tuon tekemään seuraavaksi. Nimittäin me tehdään sillä tavalla nytten. Ruvetaan lämmittämään kanaa. Tässä kohtaa varmaan joku fatness totee mulle, että miksi sä ostit hunajamarinoituja? Niin. Oh! Kuka? Holy shit! Mä en näe kyllä yhtään mitään. Missä mulla mahtaa olla tällä hetkellä? Mitä täällä tapahtuu?
Holy shit, missä mulla on kaikki leijerit, hei? Ottakaa, mä vähän tän väliin nyt lyön meille tänne. Meillä puuttuu juttuja. Meillä puuttuu systeemejä. Lyödään tähän väliin toi. Se tulee nyt tonne vasempaan yläkulmaan. Tuleeko meille mitään muita ominaisuuksia? Mä en nimittäin näitä muistanut ottaa todellakaan huomioon. Anteeksi, mä tässä vähän tuo... Pitää mennä pizzeriaan ottaa konnaburgerin listalle. Kotipizzasta todellakin. Katsotaan mitä vielä täällä muuta puuttuu. Pistä chatti tonne näkyviin. Tää chatti on varmaan aika tärkeä. Pistä tonne noin, niin porukka tietää milloin teidän kommentit näkyy. Mä en oo ollenkaan niinku tainnut miettiä tätä systeemiä. Anteeksi siitä teille ehdottomasti iso pahoittelu, niin jääks mä joku vielä juttu? Ei Donateemen tarvitte. Ja mennään Streamlabsiin. Nimittäin kukasi äsken followasi meitä, niin saa revanssit. Tappaja Ahven! Kiitoksia paljon followista. Hey, siitä sulle vielä vähän ruutuaikaa. Hashtag maksettu tappaja Ahven. Kiitoksia paljon followista miehen. Tervetuloa mukaan meidän kokkinurkaukseen. Holy damn! Hella alkaa olemaan tässä kohtaa aika lämmiä. Samalla on myöskin meidän paistinpannu. Mihin mä jätin tuo? Me tarvitaan nimittäin tähän väliin, nyt kun me ruvetaan paistamaan kanaa, niin me tarvitaan siihen paistillasta. Jos joku ei tiennyt, että kananpaiston tarvitaan paistillasta, niin nyt tiedätte se. Hyvä juttu. Ja sitten myöskin öljy on hyvin suositeltavaa, koska kana on ihan persereikä. Siinä mielessä, että se käyttäytyy pannulla ihan retardisti, se palaa saman tien nimittäin kiinni, jos ei siinä ole vähänkään öljyä. Voi muuten kertoa, että tää muuten tulee ruiskimaan, mutta ei kamalan kauan aikaa. Vettoi, se on aika äkkiä. Se on aika äkkiä ohi ne ruiskimiset sitten tältä kanalta. Ja ei muuta kuin pohjalle tai pannulle vaan. Samalla kun se kana saa sen lämpötilan siitä öljystä, niin se lopettaa sen ruikkimisen. Tai valittamisen. Kana pannulle. Roskat roskii. Me ei sotketa keittiöä, me sotketaan vaan luontoa. Läpi umpeen. Sitten seuraava operaatio. Oikohan mulla muuten... Onko mä muuten tässä kohtaa retardi? Unohdinko mä ostaa sen chilisossi? Mä katon vielä tonne kaappiin. Nimittäin saattaa olla, että mä saatan olla yhtä gay-retardi kuin mun pikkurillini. Että mä saatoin unohtaa ostaa nimittäin hot sauce. En mä mitään koskaan unohda. Tää on sairasta. Nää tulee ryikkimaan mua vähän aikaa. Loistavaa. Kyllä, eli pistään tästä kanaa vähän käännellään. Ui, tää alkaa ottamaan vähän lämpöä jostakin. Tää pannu oli ehkä pikkusen liian lämmin mun kanalle, mutta ei se mitään. Onneksi mä oon liian lämmin mun pannulle. Ja mausteisiin, mitä mä suunnittelin kanalle, niin ehdottomasti pari tärkeet on, kun haluu kanaa maustaa. Ehdottomasti tarvitsette jodisoitua ruokasuolaa. Suolaa ei pidä pelätä, suolaa hyvästä. Jos ette ikinä käynyt Mäkkärissä, niin käykää McDonaldsissa ja koittakaa siellä pistää ranskalaisten päälle suolaa, niin tiedätte mistä mä puhun. Suolaa on ihan vaan hyvästä. Sitten toinen, mitä mä arvostan hyvinkin paljon ruuanlaitossa, kun puhutaan kanasta, niin ehdottomasti karria. Ja sitä pitää laittaa paljon. Karri on ihan must. Ja Kari Grandi, kaikkien kanoisten sankari. Sama mies. Tää karritto tuohon pannuun vähän kiinni. Se tarvitsee pikkusen jotakin sekaa, kosteutta. Ja mä en tiedä hyvin, mistä me saadaan kosteutta. Nimittäin tässä meillä on purkki ananasta. Ihan itse pyydettyä. Kävin tän purkin itse laittamassa läjää. Mä kävin Afrikan sademetsistä hakemassa sen ananaksen ja purkitin sen vielä itse ihan vaan, että voi avata sen tällä tavalla. Ai että. Pistää vähän nestettä sekaan tuohon kanalle, niin se tykkää ottaa sit ananaksen makua sekaan. Ja totta kai, vitsi nuo on muuten isoja paloja. Voi nyt, sanonko mikä? Voi kanan kakka. Me kyllä voitais pilkkoa noita vähän, mutta meillä tulee kyllä kova kiire pilkkoa noita. Ei vaan, meillä ei tule kova kiire pilkkoa näitä yhtään, nimittäin meitä on ananakset tosta tonne pannulle. Voisitko nyt irrota? Oos siinä. Heitän tähän väliin nuo ananakset tuohon suurustumaan. Nimittäin mitä pidemmän aikaa ananas on tuolla pannulla, sitä parempi ehdottomasti. Eli ananakset tulee myöhemmin sekaan. Tähän väliin tomaatat pannulle. Ja paljon. Mitä enempi tomaattia, se enemmän kastiketta. Vanha tyrväiläinen sananlasku. Ei saisi nauraa omille vitseille. Ei vaan, se ei ollut vitsi, se oli tosi tarina.
mun nuoruudestani. Jätän ne sinne suurustumaan vähäksi aikaa. Sillä välillä me pilkotaan nää helkkarisot. Nämä touhut. Ei, nyt sitä mehu tulee tuoltakin. Ei niitä nyt tänne tulla. Mä en nyt noin käsin napsimaan tuolta. Tulkaa nyt pois sieltä. Hyvä, noin, yes, vielä 2. Last one, yes, hyvä. Ja sinne loput ja... Sulla mä en näe mitään. Sä oot turhaku. Turhaku mikä? Minä sanoin jotakin taas rumaa, mutta mehän ollaan perheystävällinen striimi, vaikka meillä striimissä onkin K18 leima. Me koitan tänään käyttäytyä, koska mä tiedän, että kaikki pärinäidot on nälkäisiä ja haluaa safkaa. Tuo tänne kuitenkin. Eli puolitetaan nämä ananakset, ne on semmosia mukavan kokoisia, heitän tonne sekaan vaan. Toi ananas saa tuolla suurustua ihan omassa rauhassa. Musta on kumminkin vähän vielä vatkata sitä systeemiä, että ne kanat ei pala pohjaan sinne, vaikka enpä mä kyllä usko, että ne kyllä tossa tonne pohjaan tulisi palamaan millään. Vaikka yrittäisitkö, ai niin, mä melkein laittaa My Secret, kun tehdään ananasta. Siihen menee silti pippuria, tujaus ja valkosipulia, vaikka me tehdään kanaa. Joku tässä kohtaa kattoo kieroa, että mitä sä oikein jätkä teet? Pistät pippuria ja valkosipulia kanaa. Kyllä, enkä edes häpeä. No on siellä aika buenos nachos. Jatketaan lisää tomaattien. ei enää tomaattien pilkkomista, vaan pilkotaan nämä ananokset tonne sekaan. Ei enää tomaatteja, kiitos. Ja edelleen muistakaa tässä kohtaa erittäin tärkeä on edelleenkin tää pikkurillin asento. Muistakaa nostaa se ylös kun leikkaatte. Muuten siinä leikkaamisessa voi tulla haaveri, mutta jos teillä on pikkurilli ylhäällä, niin teette kolo itteen. Aikoinaan Gordon Ramsay odotti, kun opetti sen mulle, kun ihan kädestä pitäen, kun olin tuolla, oli Amerikassa ja hengailemassa ja meni sitten sinne Hell's Kitcheniin. Ja tuli kysymään silleen, että hei Tomppa, että voisiko tulla tekemään sun mainekkaas kakkus siinä samalla. Ja no mä olin nyt vähän silleen, että mä oon tuolla lomalla, mutta kyllä mä voin teille kakut vääntää. Ja sitten vielä se vanha kunnon Gordon Ramsay huusi vielä perään, että pilkokko vähän tomaatteja mulle ja samalla, kun sulla on niin hyvä ote siihen. Ja silloin vielä mulla pikkurille ei noussut, mutta sit Gordon Ramsay tuli tuohon mun selän taakse ja otti mua täältä silleen harteita takaa käsistä kiinni. Ja se etusormilla peukalolla se nosti mun pikkurille ylös ja sanoi, että hei jätkä, keep your fingers up, mata friend. Kyllä mä olin hyvää pataa äidin kanssakin. Tomaattia hyvinkin paljon meillä tuossa seassa. ja ananasta myös. Kanaa vähän vähemmän, mutta onneksi me ollaan tämmösiä vegaaneja. Siinä kohtaa, jos siellä alle puolet lihaa, niin se on silloin erittäin, sanotaanko näin, kasvisruokaystävällistä. Antaa sen rauhassa siellä suurustua. Se ei ole vielä lähellekään valmis. Tähän väliin hyvä aika lukea chattia. 66 tyyppiä mestoilla. Holy damn! Hyvää huomenta kaikille tyypeille. Tervetuloa mukaan katselemaan meidän kokkausstriimua. Kato, Antsuikin tullut mestoille. Morjesta! Mutta homppeli vielä paremmaksi valkoisipuli tulee, kun murskaa se pittipurkin öljykaan. Kyllä. Kuulostaa ihan siltä, että sut ois raiskattu Rämsen näköisen herras vielä toimesta. Niin mitä Tomppa kokkaa? Tittamari, morjesta. Eli me ollaan tällä hetkellä kokattu. Tuo näkyy nurkassa, siellä näkyy meidän ensimmäinen aikaansaannos, se lopputulos, eli siellä on konnaburgeri. Nää vodit sitten myöhemmin YouTubeen ja varmaankin SoundCloudiinkin, jos joku haluaa näitä vielä kuunnellakin. Ei vain mä SoundCloudina tai uppaa. Sitten totta kai ne, ketä maksaa mulle Patreonis 15 € kuukaudessa, niin me tehdään myöskin tänne Alaston kokkispesiaali, kun me väännetään sen teille mämmiä alasti. Mut siitä puhutaan sitten myöhemmin. Oi voi näitä näitä juttuja pitäis miettiä 2 kertaa aikaisemmin, kun näitä menee sanomaan ääneen. Siellä alkaa tomaatit oleen pikkuille aika bueno. Heitän tähän väliin vähän soossia sekaan, koska me tykätään siitä. Siinä noin. Semmonen mukava rosaus sinne sekaan. Se tuonne sinne jutuun. Ja totta kai lisää taas salaisia ainesosia. Kai tiedätte hei. Kaikki safkain tänään tehdään, se tulee tapaskoon. Tapaskoon niin maan perusteellisesti.
Antaa se. Ui, nyt tuli nätistä tonne. Räsähti takareunaa. Tästä mun tulee kyllä aika tulista safkaa. Ei haittaa. Minä nautin. Ja peräsuorani myös. Vatkataan sitä touhua. Annetaan vähän näköistä tomaatin siellä muhia rauhassa. Tomaatit on aika hyviä mennyt tonne sekaan, mutta ei ihan vielä tarpeeksi. Sitten kuten mä eilen taisin puhukki striimissä, niin osa tykkää tämmöisestä vatkulista, osa haluaa vähän kiinteämpää kökköä, niin katsotaan mitä tästä oikein tulee myöhemmin, mutta mä vähän veikkaan, että me täytyy pikkusen hankkia tuohon vehnäjauhoja sekaan, eli rip keliaakikot, koska meidän tarvitsee että pikkusen suurusta, että tästä tulee semmoista tönkömpää tavaraa. Katsotaan tähän väliin vähän striimiä. Ludwig, morjesta! Miten paljon Tomppa vetää mahaa siellä kuka? Vetää mahaa! Pitää vähän olla takai tässä. Elintaso vatsa pitää olla kunnossa. Olen kovin pahoillani siitä. Ja siis se mikä mulla varmaan tätä pahaa, niin mulla on tänään sortsit jalassa. Ja tässä on tämmönen solmu, mikä antaa tämmösen kivan pömpön mulle tohon striimiin. Puhumattakaan tosta ylä-ala sunasta. Nahka saatana hyvää iltaa, eli puhutaan vähän mitä me kokataan. Me tehtiin alkuun konnaburgeri, mitä tuo nurkas näkyy. Nyt meillä on tässä kohtaa vuorossa, tehdään kanakastiketta ilman kermaa. Ja sen jälkeen me tehdään tähän vielä lisukkeeksi nepalilaisittain paistettuja nudeleita. Tässä muuten voisi ottaa vähän ilmastointia kovemmalle. Täällä alkaa tulla aika kuuma. Antaa vielä ihan hetki tossa. Se ei oo vieläkään ihan bueno. Mämmiä alasti. Mikä sun YouTube oli? Pistäkää chatti. Eikö itseasiassa tuleeko se chatissa, jos te laitatte se? No joku siellä voi käydä laittamassa. Mut löytää itseasiassa youtube.com/c/Tomppa on Airis. Se pitäisi löytyä se. Etonpala pömppö. Pieni elintasovatsa pitää olla. Vähän pitää olla jotakin mistä ottaa kiinni. 77 tyyppiä. Mitä hittoa? Ketä oikeesti kiinnostaa nämä systeemit? Siis oikeesti tosi siistiä, että tullut mestoille, mutta mä oikeesti luulin, että tää ihan floppi tää striimi. Mä olin aivan varma. Ui vitsi, nyt tuli kyllä tomaattisoossia reisille. No ei oikea kerta kun tulee soossit reisille, niin annetaan se olla. Ei. Se on siinä kohtaa pelkästään vain kokemuksen puutetta, jos sitä rupee vaan valittamaan. Ja Niin yllättävän siitä porukka tullut mestolle. On tää aika hyvä. Jotakin musta tuntuu, että tästä puuttuu vielä. Mitä mä en laittanutkaan vielä sekaan? Voitais vähän vaikka maistaa. Se alkaa muuten suurustumaan nätisti. Me voidaan nyt keliaakikoiden kunniaksi niin jättää laittamatta sekaan vähän herkkuja. Otas tosta lusikka. Mitäs tää nyt tuntuu? Miltäs meno maistuu? Nää kirsikkaluumutomaatit luumutomaatit on pikkusen toi tai nyt niljakkaisia, mutta sanotaanko, että on vähän kinkkisempi tapauksia. Näin me ihan niin hyvin tonne sekaan kuin suomalaiset tomaatit. Mutta kuten sanoin, meillä ei ole mikään kiire ja takaa näyttää nyt hei aika hyvältä. Tehdään pieni maisteen tähän väliin. Mitäs se sanoo meille? Pelkkiä tomaatinkuoria. Sä lupasit sen perheystävällistä striimi. Anteeksi, lupasinkin. Eiks tää mukaan vielä perheystävällistä? I'm really sorry. Haluaisin mennä kattoo linkit siinä, mutta oikeesti pystyy lähteä tähän. Loistava kuulla, hei, loistava kuulla peltsi. Onks tää miltään maistuvaa? Jotakin se kaipaa vielä. Ai niin joo. Mitä se kaipaa? Tarvitsee vähän Mitäs mulla on se mun kaiken pyöreä kanamauste? Ei oo täällä kaapissa. Minne mä oon sen viskassu? Mulla oli semmonen megasoossi tossa joskin kohtaa, mutta mä oon hukannut sen jonnekin. No, olkoot. Tää meidän tomaattikastike alkaa aika ole hyvä. Jotenkin nyt tarvitsee kyllä lisää suolaa vähintään, jos ei mitään muuta. Jos ei mitään muuta, niin vähintään suolaa, että se tarttuu kiinni. Kitalakee. Niin sit sitä haluaa lisää. Sen jälkeen kun se alkaa olla noin hyvä, niin me tarvitaan sen kippomisen laitetaan, koska me tarvitaan tätä paistinpannua myöhemmin lisää. Mihinkään kippoon tuolla laittais? Vai pitäisikö se laittaa pannulle? Tai ei pannulle, kun kattilaa. Ei me kyllä sitä kattilaa laiteta. Mihin mä oon nyt kaikki kipot laittanut? Mihin mä oon ne heittänyt? Viskas menemään. Mulla oli semmosia kivoja kippoja pidemmän aikaa, mutta mä oon nyt... Ei kun niissä on mulla jääkaapissa. Me vedetään se tohon kattilaan sitten.
Vedetään kattilaa. Se on puhdas kuin vauvan pylly. Heitään sinne ne tulille. Oi että tää on kyllä aika hyvä. Tää on aika hyvä. Tää on aika hyvä. Pistää sossit talteen. Tästä riittää huomiseksi eväiksikin vielä, koska mä en aio kaikkea syödä tänään. Hyvin riittoisaa. Sitten tässä kohtaa nimittäin otan kohta piekkoipäiden siihen vaikeeseen, mikä meitä kaikki ärsyttää eniten. Tai ehkä te ootte odottanut sitä, mutta mitä mä vihaan, eli se juustokakun vääntäminen. Tai ei juustokakku, vaan tomppakakku. Mitä mä höpötän. Pestään tähän väliin paistinpannu, koska me tullaan paistamaan myöskin ne nuudelit tässä kohta piekkoin. Pidetään huoli, että sossit lähtee reunoiltakin veke. Koska me ei haluta niitä sitten sinne nuudelien sekaan. Itse tää on kyllä melkoinen työmaa tän putsaaminen. Noin, hyvä minä. Enemmän vettä. Kiitos. Pesuainetta. Kiitos. Pese. Joukosta. Kookosta. Tää on taas näitä ongelmia, mitä varmaan kellään muulla kuin mulla ei oo, koska mulla on kyllä pari paistinpannua, mutta tää ehdottomasti tää paistikasari, joka mulla on. Tää on ehdottomasti paras kaikkea, mitä tekee. Jos teillä ei oo paistikasaria, hommakkaa semmonen. Jos te ootte vielä niin nuoret asutte vanhemmilla, niin sanokaa teidän äidille, että häpeää. Että sillä ei oo paistikasaria. Koska jokaisella itseään kunnioittavalla äidillä pitää olla paistikasari. Tällä ruuan tekeminen on 10 kertaa helpompaa kuin pelkällä paistipannulla. Vaikka tää alkaa olla aika puhdas. Hyvä. Sitten vedetään siihen tohon... Vedetään siihen vähän tosta vedetään kädenlämpöistä vettä, nimittäin me tullaan paistamaan nuudelit tässä seuraavaksi. Pistää se liedelle. Katsotaan tähän väliin vähän striimiä samalla kun... Haen nyt ne nuudelit. Paistinpannu saa pestä saippualla, paitsi se on se valurata. Kyllä paistinpannu nimenomaan. Siis sahan pesuanta käyttää paistinpannuun, mut ei valurautapannuun. Se on tärkeä pointti. Tähän tarvitsee kyllä alusa. Mutta mitä mä tähän nyt kosken? Noin. Ei ollut vaikea. Samalla muuten pestään tuo. Nimittäin me tarvitaan kohta työtilaa. Me ruvetaan tekemään sitä helkkarin kakkua. Mitäs tyypit on tähän mennessä viihtynyt? Ootteko pysynyt vielä kärryillä? Ja kuten mä sanoinkin, niin nää tulee YouTubeen ja nää löytyy striimivuodesta seuraavat 2 viikkoa. Sitten ne lähtee sieltä itsestään pois. Katsotaan miten käy. Ei mitään. Tai kuinka ne pysyy siellä striimissä. Mut YouTubeen nää tulee, koska mä pyydän tässä kohtaa kaikilta anteeksi, jotka on ollut pidemmän aikaa mun striimissä mukana. Mä oon luvannut teille kaiken näköistä systeemiä laittaa YouTubeen. Mä oon luvannut teille laittaa saunavideo. Mä oon luvannut laittaa teille niitä opetusvideoita. Ne on kaikki mulla työn alla, mutta mä oon ollut niin helkkarin kiireinen. Mä odotan, että te ymmärrätte kyllä varmaan jotenkuten. Etteköhän te ymmärrä? Te ootte ihmisiä niin kuin minäkin. Makeke, morjesta. Miksei mua kutsuttu syömään? En mä tiedä, ei kun vittu, sä oot Porissa. Anteeksi nyt lapsyystävällinen striimi. Siksi se on kutsuttu syömään, koska täällä on helkkari sotkusta, mutta ensi kerralla kun mä kokkaan, tää on niinku tämmönen testiohjelma. Tää on pilotti. Mä lupaan, että ensi kerralla kun mä kokkaan, jos mä enää ikinä kokkaan striimissä, niin mä pyydän Makeken mestoille. Ehdottomasti. Vai mitä tyypit on mieltä? Onks Makeke se arvon, että se pääsis syömään? Ei tietenkään, kaikki on täällä vihaa Makekea. Paitsi minä. Mä tykkään Makekesta. Pistä nuo säilöön. Mäkin on Porissa. Niin onkin. Paui on Porissa myöskin. Onko tämä rassismi? Oh. Kato Joonakin, morjesta, my man. Noppa tuu vetään sua joukolla turpaiset. Vetu saunavideo. Morjesta kesis. Mikkä mainokset on törkeitä?
Tume Prokin on Porista. No pitsi, kaikki on Porista. Kaikki on Porista. Mä joskus sanoin jollekin, se oli Pampun striimissä, kun menin sanomaan, että porukka on Porista ja Jyväskylästä. Ja Pampu ei tiennyt ketään muut tyyliin Porista kuin Amis Anka. Ja Jyväskylästä mä en keksinyt ketään, vaikka mä musta itse tuntuu, että kaikki on Jyväskylästä tai Porista. Ihmeen porilaisia ilmeisesti jotenkin. No kai nyt kun täällä puhutaan ruuanlaitosta. Kaikki täällä on niin sairaan nälkäisiä. Kaikki puroset on paljon syömään. Daki Mäki on just se. Katsotaan muuten mitä toi soossi voi tähän väliin. Tulikohan sit nyt yhtään mitään. Musta vähän tuntuu, että se jäi vähän vielä mauttomaksi. Mutta toivotaan parasta ja peltään pahinta. Ai että. It's a mother friend masterpiece. On. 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 Ehdottomasti. Kyllä kehtaa syödä tomaattisossia. Jaha, ja mitäs me täällä nuudelit voi tällä hetkellä? Oi, ne tuolla poreilee rauhassa. Ei kata minkäännäköistä. Ui, nyt muuten kyllä lensi kuumaa vettä tonne koneen päälle. Onneksi mulla, no ei mulla mitään kuoria sinne päällä on. Vaihdoin sinne prossujuusuudet tahnat, en jaksa nyt koota sitä vielä läjää. Dajo Anna, mauttomaksi Ajarenttinkin, mitäs? Tulee aina mainos, kun tulee Twitch-kanavalla ja sit sieltä tulee jotain paskaa volumella, joka ei voi hiljentää, se on vähän törkeä. Mä tiedän kyllä, mä en siihen voi valitettavasti vaikuttaa, mutta kesis. Puhut kyllä totta, man. Mut toisaalta, sanotaanko näin, no, se nyt asia ei mua koske millään tavalla. Jos ne kela on subibuttoni, niin mä oon ottanut niiltä kaikilta pois adblockit. Mä käytän adblockia kaikkialla muualla paitsi YouTubessa ja Twitchissä. Ja Twitchissäkin joku tyyppi, ketä mä en halua tukea. Ei nyt mainitse nimiä. Ei täällä Twitchissä ketään, kenestä mä en tykkäisi. Ainakaan Suomiskenessä. Pahemmin. Niin ketä mä haluais tukea, niin ehdottomasti mä en kohtaa tää adblockit pois, kun mun täytyy tukea jotakuta. Fortorikin tullut mestolle. Onks tässä pelissä katsojapeli? Itse asiassa ilmeisesti on ensi kerralla. Tällä kertaa meillä ei oo ketään syömässä, mutta ensi kerralla tulee syömään. Meillä lupautui samantien striimiin ilmaisia uhreja. Ei kun siis koekkaninen syömään meidän safkoja, niin ensi kerralla pyytää heitä syömään meidän kanssa mukaan. Ja odotellaan tästä tää nuudeli ottaa itsestä tätä lämpötilaa. Se on kohta piekko. Ja mitä tämmönen tähän väliin se tuo sihvilä. On täällä tämmönen laatua Ikeasta. Tuo on helkkari hyvä siihen hommaan. Mä tuun safkaamaan jos tarjoat. No kyllä mä nyt tarjoan jotain hyvää piffiä, niin sitten ensi kerraksi. Itse asiassa mä osaan tehdä kyllä muuten varmaan Porin parhaat piffit, jos ei lasketa sitä Peter Franssen, kuka ihminen se on kanssa, ketä pyörittää tätä pihviravintolaa, joka saa rahaa siitä. Nyt jos sen jälkeen taittis löytää joku tyyppi, ketä ei tee ammatikseen ruokaa, niin mä oon varmaan kakkonen, ketä vääntää Porissa pihviä. Tästä täytyy tietää hei, että ykkönen on aina kakkonen. Ei vaan kakkonen on ykkönen. Vittu mä oon tyhmä. Anteeksi. Family friend versio. I'm really sorry about that. Everybody. Ei vaan tää ei oo kyllä mikään Kids Cook-ohjelma. Tää on suora. Tää niinku enemmänkin lähentelee jonkinnäköistä Mad Cookia ja Student Cookia tää meidän systeemi, mutta yritetään tulla tän kanssa toimeen. Mitä meillä chattiin kuuluu? Winterhouse never forget. Otetaan cook off. Ai cock off. Otetaan kukot olalle. Ja pannaan menemään. Nuudeli alkaa olemaan kohta piekko aika hyvässä määrin läjässä, mutta me voitais vielä vähän antaa sen, ottaa tuota nestettä itteensä. Sitten se on noin sihvilää. Porsuva gigantin kone-ekspertti myrkytti huoneistollisen tuntemattomia nörttejä. Kyllä mä nää kaikki tunne. Ei kun en mä oo ketään myrkyttämässä, mutta enpä mä usko, että niin. Minkälainen 3 ruokala ja ateriaan tulilla? Montako lähtee? Itse asiassa me aloitettiin, Kedis mielelläni mä kerron sulle kyllä. Nyt pelaako muuten Kedis vielä Pokemon Gouta? Asiat kukkarakuun. Täällä nurkassa meillä on meidän alkupala, mitä me tehtiin. Näytän sulle. Tässä oli meidän alkupala. Tää oli jokaisen Jonnen vihaama ja Pärinän rakastama Konna Burger, joka on tässä kohtaa räjäytetty, että näkee tänne sisälle kuinka hyvin medium lämmintä nuggettia meillä on siellä seassa. Eli tässä on hyvin yksinkertainen sääntö, mitä homma tehtiin. Eli tässä tuli alle sarjoisten pizza, mikropizza, jauheliha. Sitten siellä tuli päälle
nakkeja, jos tehdään sitten tälle konnalle pää ja raajat. Sisuskalut on tehty nuketeista. Vähän siihen, että laitetaan verenpaineeksi tapaskoa, sekaa valkosipulia, pippuria, suolaa ja päälle sitten atria, kinkkuanas, pizza ja pistiin uuniin noin 10 minuuttia, saatiin tämmönen mukava paistos. Mulla on tähän väliin jo aikaista syödä, niin mä syön sen sitten sen myöhemmin. Se on mun tänään iltapala ja nää menee mulla sitten huomiseksi eväksi töihin. Maviks, morjesta! Jos Mad Cook Safka alkaisit tekee, niin sun lentäis laatta, mut Mad Cook kirjas oksennusrefleksi taltonokki. Just. Okei, no ehkä tää ei oo Mad Cook, ehkä tää on joku Stupid Cook tai joku Pori Cook tai jotain. Kaikki kokkaa! Meillä on tällä hetkellä tää nuudeli aika hyväs. Nuudeli. Vanha legenda. Jonnet ei muista. Heitään nää nugetit, ei kun nuudelit tonne sihvilään. Otetaan niistä nesteveke. Sen jälkeen heitän tosta tuo takas tuohon. Itse asiassa ei me ollaan tänään ei me heitän tähän väliin. Mä mietin, pitäisikö ottaa voita, mutta vedetään öljyllä. Vedetään öljyllä, koska terveellistä. Me ollaan öljyn suurkuluttajia ja rasvan vihaajia. Siitä tämä mahakin kertoo, että en oo ikinä syönyt mitään roskaruokaa, vaan aina pelkkää kanakastiketta. Ilman kermaa. Nuudelit pannulle. Sitten ruvetaan vatkaamaan. Ja se mikä tässä nimenomaan tehdään nepalilaisittain tää juttu, niin no en mä tiedä mitä siinä on. Täytyy jotain keksiä, eihän nyt kuulostaisiko Tomban nuudelit niin hyvältä. No ei tietenkään. En mä tiedä osaako Nepalissa, onks niitä Nepalissa varaa ostaa mitään nuudeleita. Varmaan tai riisiä siellä syö. Triggered. Olin Nepalissa työharjoittelussa. Oi vitsi, shots fired. Heitän tähän vähän sekaan, tosi mittain hyödyntään kaikki näistä tulee, kumminkin mennään opiskelijabudjetilla, niin sen sijaan, että tästä suoraan suoneen tätä kanakastiketta, tai kananjauhetta, niin vedetään tuohon päälle. Ja sekoitellaan roimasti. Oi, tätä tuli kyllä... Nyt tuli kyllä muuten pikkusen reilusti tota kanasuolaa tuohon sekaan. Toi muuten on kyllä nyt aika pöllyis tuo touhu, mutta onneksi me voidaan vatkata sitä senkin edestä. Ei ainakaan tarvitse laittaa lisää suolaa. Voin kertoa, että sanomista tulis. Eihän tätä kuuluisi näin käyttää, mutta sovitaan niin, tää on nepalilainen tekniikka, niin tää tehdään. Joo, tää on sitten Nepalissa tää systeemi. Näin tehdään Nepalissa nuudeleita. Koska niille on varaa hankkia vettä, missä keittää näitä. Ei vaan ihan varmasti siellä Nepalissa on varaa hankkia vettä, niin ihan voi hakea sitä vaikka ulkoa. Herskattulille. Mä hakeekin sanoukaan pyhäinvästys. Ei se oo pyhäinvästys, kun se oli nimenomaan, se oli tasa-arvo. Kun mä tiesin, että joku kumminkin suuttuu, jos mä ostan pelkästään toisia, niin mä ostin niitä molempia. Sitten mikä tässä on tärkeää, kun tätä tekee tätä systeemiä, niin sun kuuluu vetää sit semmonen lätty. Eli nyt kun tää on vähän ottanut itseänsä lämpöä tää nuudeli, niin vedetään tämmöiseen nippuun ja painellaan tätä keskeltä. Ja tehdään sit semmonen lätty, mikä siitä niinku paistuu kiinni kaikin puoli. Sitä voi vähän pitää huoli, että se pysyy se kiinteys siinä tommosena hyvänä. Se on tämmönen... No, en sano klöntti, mutta tämmönen kiinteä läjä. Nyt kun mä heitän tuolle ympärikin, niin se ei lähde räjähtämään minkä suuntaan, vaan se pysytelee hienosti tämmöisenä laattana. Nyt vaan painellaan sitä laattaa. Parhaimmillaan katsoja 82, holy shit. Oikein. Oikeesti, tänne tulee tyyppeitä siikaa, miten tehdään nepalilaista kanakastiketta. Ei nuudelia. Mitä äijä? Kanakin tuli mestoille. ES sit suoneen. Vitsi, muuten rupes tekee mieli ES:ää. Ja koska mulle on ES:ää, niin me ei juoda ES:ää, vaan me tehdään tätä. Tää alkaa olla aika hyvä kohta piakkoin, mutta ei ihan vielä tarpeeksi hyvä. Vähän vielä käännellään sitä. Haetaan sitä kiintettä siihen ruokaan. Tää on itse asiassa aika hyvä. Hyvä, että heitettiin ne jauheet tuon sekaan. Tää on nimittäin, mä väitän, että tää tuli paremmaksi mitä mä odotin. Tää ei oo mitenkään siis käsikirjoitettu tää show. Paitsi on se vähän, kyllä mä oon päättänyt, että ruokaa me tullaan kokkaamaan tän jälkeenkin vielä. Sen verran mä oon käsikirjoittanut tätä omassa mielessäni, mutta minkä niinku siis skriptejä ei oo. Eli jos joku tulee mun kämppään tänä yönä ja lähtee etsimään tän shown käsikirjoitusta, niin
Ei löydy mitään. Aika nätti. Nyt on kyllä, nyt ollaan. Sanoinko mä, että me ollaan jännä äärellä? Jos en sano, niin sanoin nyt. Jos sä sanoin niin aikaisemmin, niin sanon toistamisen. Nimittäin tää on aika masterpiece. Mä tykkään tosta. Vähän vielä haetaan sitä kunnon maustemmiesläjä tuo. Ai että ja tuo. Ui. Sitten vie siellä vähän soossia päälle ja voin kertoa, että voin sanoa, että tsiikakkaa nyt vähän hei. Ei oo hullumpi safka mun mielestä. Mitä tyypit on mieltä? Täytyy vähän tehdään vielä pieni makutesti. Otan muuten tuo samalla pois päältä. Nimittäin tästä tulee meille muuten ongelma, se jää tuohon. Tuo voisi sanoa melkein mihin tahansa asiaan. Tästä tulee meille ongelma, jos se jää tuohon. Yksi samanlainen tyyppi on Dukdarra. Jos se oikeesti tulee mestoilla ja sitä ei musta häätää pois tarpeeksi ajoissa, siitä tulee ongelma. Jätään sut siihen hetkessä aika. Sinä menet roskiin. Ja nyt vähän taas mutustellaan. Millaista safkaa me saatiin aikaiseksi. Haetaan vähän sitä masterpiecea tosta seasta. Otetaan reunasta pientä biittiä. Tässä kohtaa kaikki nuuskahaslaajat. Mitä biittiä vai? Voin sanoa suoraan, en oo ikinä koittanut nuuskaa. Enkä varmaan koitakaan. Tai ala harrastelemaan. Tai mitä ikinä sitä sanotaankaan. Koostumus! No. Tää on tänne nätin näköinen lörö. Oh! Holy damn! Jos sanoisin arvosana, niin antaisin 11/9. Se on siinä. Mun mieleni räjähti ja makuaisti kans. Hitto viekö. Miks mun pitää tässä saatana kakku vielä? Mä olisin halunnut syödä tuon nyt. Mut ruvetaan sitten toiseen tehtävään. Eli viimeinen ja se vaikein operaatio. Mulla olisi ollut toinen paketti vielä uudelleen, mutta toi oli niin hyvä, että mä en jaksa tehdä mä teen sen myöhemmin sitten. Tarvitaanko me mikroaaltouunia enää? Ei. Tietääkseni. Ei kun ei me mitään mikroa tarvita. Eihän me tarvita, kun meillä on ne gelatoniinit semmosessa omassa jutussa. Ei todellakaan. Hyvä. Pistän tuohon jäähtymään vielä. Tuo on helkkari kuuma. Koitellaan välttää sitä viimeiseen asti. Ja tää menee tonne masterpieceen hautuumaalle tänne. Ja sinä. Mä pesen sut eka ennen kuin mä heitän sua yhtään minnekään. Pääset sitten kuivauskaappiin kavereittes kanssa. Hyvä. Se on viimeisen päälle siellä. Se menee sinne. Mitäs chattiin kuuluu tällä hetkellä? 0/5 pakata. Morjesta Viltsu. Mä syön noin myöhemmin sitten. Taisi tulla viisumikieltä. Sanoisinko, että +5/5. Sanoisin näin. Nyt mennään siihen kohtaan, mitä mä ite vähän pelkäsin, että nyt joudutaan menemään. Mutta tää on nyt se, mitä varmaan ihmistä on odottanut kaikkein eniten. Varmaan Konna-burgerin jälkeen. Kukaan ei olisi kumminkaan tuota kanakastiketta nähdä. Me mennään just siihen, mitä mä pelkäsinkin. Eli täältä otetaan tuommoinen kippo. No, johdot jää väliin. Sitten me tarvitaan se matkavatka. Miten se mulla on tuossa? Hashtag hauskat putousjutut. Vain hauskat putousjutut. Terveisin matkavatkai. Me täytyy kyllä lämmittää muuten vettä. Eli leivän paahtimelle me ei tarvita tuota systeemiä. Te menette nyt veke. Mulla loppuu kohta johto. Ei se haittaa. Sinä menet muuten roskiin. Haetaan vauhtia täältä.
Ui, jaha, se meni päälle heti. No niin, ainakin se toimii. Vanha Philipsi elää vielä kuitenkin kaikkien vuosien jälkeen. Tää on varmaan, onko tää mitään vuosilukua? Made in Holland, se ei ainakaan tehty Japanissa. Vanha Philipsi herra. Toimiiko nää vielä kun laittaa tähän paikalleen? Mä en nimittäin katsonut tätä aikoihin. Mä veikkaan, että ne ei ainakaan kauhean hyvin tossa pysy. Kiva, pysyykö ne tossa kiinni? Jos tuo menee tuohon, menisikö toi tuohon? Ai että ne pysyy siinä! Holy damn! High tech! Mä otan tähän väliin vähän jääkaapista lisää juttuja. We made it. Mihinkään muuten mä oon tainnut hukata mun puhelimeni, tuli yhtäkkiä tälleen mieleen. Löytyyhän se puhelinkin, kun sitä vähän aikaa etiskeli. Mietin vaan, onko tänne tullut mitään kamalan tärkeetä. Paskalautaselle kusilasia ruokapöytään. Niin, juokkusta. En mä jaksa. Mä vähän väliin. Mulla on vähän laiskat modit nyt tänään ollut, mutta en mä jaksa. En mä jaksa juoda tänään kusta. Nyt mennään siihen vaiheeseen, mitä kaikki on odottanut. Koko tää illan. Mä oon hypettänyt tätä ihan tarpeeksi kauan. Mennään tekemään nimittäin nyt se tomppakakku. Mä otan se siitä, että mä otan tästä otetaan rasvatonta maitorahkaa. Mä otan samalla kaivan tosta noin sokerit. On mulla sokeria? Muistin, että mulla on sokeria täällä vielä. Otetaan se. Ei kun itse asiassa, ei mä ota tätä vielä. Me tehdään nyt se kaikkein ärsyttävin kohta tässä kohtaa. Eli me tehdään tähän kakkuvuokaan tuo pohja. Mihinkään mä saan tän mahtumaan tän kakkuvuo? Nyt multa muuten loppuu työtila aika hyvin. Mä teen tän tässä kohtaa eka, sit mä teen täytteet myöhemmin. Tää vois mut äkkiä huuhtasta. Samalla tuon vois tosta, onko se vielä kuuma? Oh. No. Huuhtaisin sitten sen näin. Ei se välttämättä kauhean likainen oo, mutta vähän ehkä vaan pölyinen. Nyt se on uuden karheen. Kaikki muut taijat ja vaivat on nyt vältetty, se on puhdas. Älkää huoliko, mulla on hygieniapassi, mä tiedän mitä mä teen. Tai no, on mulla hygieniapassi, mutta siitä, että mä tiedän mitä mä teen, niin mä en todellakaan ihan niinkään varma. Hyvä. Se menee tuonne. Sitten mä oon joskus kuullut jotakin tornaria, että tonne kannattaa alle laittaa, itse asiassa on samaa mieltä siitä vieläkin, tonne kannattaa laittaa leivin paperi alle. No, voisitko nyt johto tulla pois? Hyvä. Se nimittäin helpottaa myöhemmin teidän työtä huomattavan paljon, kun tuolla leivinpaperin välissä, niin sit sen kakun käsittelyn suhteen, jos sen vaikka haluaa nostaa tuota poista jotakin muuta, se kannattaa laittaa nyt tässä kohtaa tuohon väliin. Ja ehdottomasti, jos teillä on kakkuvuoka, niin melkein minkälainen kakkuvuoka tähän tahansa käy. Leikataan vaikka nuo ylimääräiset tuota pois vielä. Se näyttää hyvältä. Hyvä. Kokkaustriimistä tuli askartelustriimi, ruvetaan leikkaamaan. Näytään vähän Sipilälle, miten tää homma oikeesti toimii. Noin, me ollaan melko lailla valmiit. Loistavaa, se on leikattu. Roskat roskii. Hyvä. Nyt aletaan tekemään sitä hommaa, mikä on tosi ärsyttävä tähän alkuun. Nimittäin, miten tää tehdään tää kakku? Domino-keksejä. Noin 200 grammaa. Eli puhutaan pötköstä. Ja vähän päälle vielä toisesta pötköstä pala siihen sekaan.
Ja tää on semmonen kohta tässä. Jos joku aikaisemmin vielä seurannut tänään, niin missään oikeastaan muus kohtaa ei ollut tasan tarkkaa väliä, mitä mä tein, mutta nyt olisi ihan hyvä vähän pysyä perillä. Kuten sanoin, mä tuun tästä tekemään teille myöhemmin vielä sitten vodit sun muut. Te pystytte sitten perällä. Mitenköhän mä murskaan nää kaikkein fiksuita? Silloin kun mä asuin vielä porukoilla, mulla olisi ne huhmare. Mut nyt mulla ei oo, joten me joudutaan käyttämään itse asiassa, mä keksimme jotain opiskelijakonsteja. Jos teillä ei oo huhmaretta, niin ettikää 1,5 litran pullo. Vaikka pepsiä tai jotakin muuta. Mieluiten tyhjä. Ettei sitten sillä ole minkäännäköistä konkreettista arvoa. Täyttäkää se vedellä. Ja tehkää sitä teille leka. Nimittäin se, mitä me tullaan seuraavaksi tekemään, niin me hakataan tuo dominokeksi tuolla muruks tuossa ämpärissä. Se on meidän seuraava objektive. Onneksi kello on vasta 10:11, joten tuo naapurit ei häiriinnyt tästä hakkaamisesta varmaan millään tavalla. Ei kukaan tästä mitään nokkiinsa ota. Ei, sitten yksi mikä on hyvä, jos se pohja on tämmönen missä on tommosia jälkiä. Niin tuo muovipussi ja lihamuija. Joo, itse asiassa pitäisi olla, mutta kun mulla ei muovipussi eikä mulla lihamuijaa. Lihamuija. Oi, sekin toi oli muuten täysin vahinko multa. Tällä tavalla tästä tulee jotenkin tehdä hyvää jälkeä. Tehdään tätä niin pitkään, kunnes naapurit herää. Tuottaa tulosta. Ihan ok. Tälleen suurin piirtein. Itse asiassa mä teen kyllä sillä tavalla nyt, että tää homma backfiras. Mä mutustelen noin sormilla. Koska mulla ei oo mitään järkevää muut systeemiä tähän tällä hetkellä vielä olemassa tätä systeemiä. Ehkä mä voisin ton lopputyön tehdä tolla Pepsi-nuijalla. Mutta tähän väliin mä mutustelen nää keksit nyt sormin tänne sekaan. Ainakin tulee tämmönen luomuversio. Jos muuta. Juoks tomppa Pepsi? Ei mitään makeke näkyillä lisää taas sitten summereille. Tää on vähän huono kuvakulma, koska te ette näe kun mutustelen näitä, joten siirretään työpistettä just tähän. Hyvä. Meillä on tällä hetkellä vielä, kun me katsojia vähän vajaa 70. Ihmisiä oikeesti yllättävän paljon kiinnostaa tää kokkaileminen, siistiä. Tavoitehan on se, että me tehdään tästä ei vaan parempi, että mehän ruvettaisiin yhtään shotfireamaan, että ketä parempi kokkaustreami me tehdään. En nyt tässä kohtaa halua suolata ketään, mutta toivon erittäin paljon onnea ja pitkää menestystä Milkin mokkapalastriimille, joka tulee sitten ehkä joskus. Ei vaan, Milkki on ihana nainen. Mä näin Wintereillä, tosi mukava. Helkkarin pieni nainen, mutta tosi mukava. Hyvin sydämellinen ihminen. Ainakin tuntuu olevan. Vähän tosin kyllä väsynyt oli silloin aamulla myöskin hän. Ja sitten Milkillä on, en mä tiedä voiko sanoa hauska se nenärengas. Se on jotenkin vaan niinku mä en oikein niinku silleen, mä en oo tottunut ajatukseen, mutta en mä ketään tuomittekaan siinä suhteen. Niinku, sanotaanko näin, mä itse dikkaan noista niinku tatuoinneista. Mulla ei oo kyllä itsellä yhtään, mä en oo sanonut mitään aikaiseksi, mulla ei mitään järkevää syyt hankkia tatuointia. Mut mä en tatuoinneista niinku tuomitte. Mut lävistyksiä mä en oikein voisi kyllä itselleni hankkia. Siis joku niinku Milkin nenärengaskin, niin se on omalla tavallaan tosi siistiä, niinku tollekin tyyli äijällekin semmonen niinku kulmakarvakoru. Kulmakarvakoru. Sanokaa, joku saa tässä kohtaa tarkentaa mua, mikä semmonen nimi edes on. Onko se joku hieno nimi, joku sen nimi on Striker, jos se on sun silmäkulmas. Kun mä ainakin kuulin joskus, että tuo tyyli, jos sulla on tuossa huule alla 2, niin se nimi on joku Spider. Niin onko se silmäkulma yläpäähän olevalle joku nimitys? Valaiskaa idioottia hädässä. Entäs minä, onko minä bileis? Missä bileissä ollaan? Lihamujen hakkaamista. Prinssi Albert on aika äijänä. Prinssi Albert on kyllä oikeastaan äijä. Hei, tiedätkö oikeesti kuinka moni mistä Prinssi Albertin nimi on tullut? Pitäkää chattiin. Tiedättekö te oikeesti mitä Prinssi Albertti on niinku, mistä lävistys? Minkä takia sen nimi on Prinssi Albertti? Mä voin nimittäin teille kertoa, jos ette tiedä. Ja tää on ihan vielä family friendly juttu. Tai ei välttämättä ehkä niin family friendly, mutta mä en silti tiedä mistä tulee. Nyt mä alkaa olla aika hyvässä mutussa. Nyt tehdään vielä se lopputyö. Ei insinööriopinnäytetyö, vaan tuon kakun pohjan loppumutustukset. Eli leka käteen ja ei muuta kuin vatkaamaan.
Nyt alkaa tulee nättiä jälkeen. Ui, tämähän toimii hyvin tälle. Jos käsin tekee alkuduunit ja tekee loppuduunit sitten tällä Pepsi-tölkillä tai Pepsi-mukilla, Pepsi-pullolla. Ai, että niin hyvä muhennos, että naurattaa. Sit kun tää on tässä, ai niin me tarvitaan sitä mikroaaltouunia, nimittäin me täytyy lämmittää voita. No, se on neuvotteluasia, se on neuvottelukysymys. Tässä kohtaa mä vähän näytän teille. Sit kun se alkaa olemaan tän näköistä systeemi, tämmöstä mutuputua, niin sit me ollaan aika lähellä totuutta. Sinäpä sen sanoit. Häppäliväri. Onko tällä tyypeillä jano? Mulla ainakin itellä on vähän jano. Mä eikö tähän väliin käydä vielä jääkaapilla. Mä en yllä sinne ilman, että kuulokkeet pois päästä. Sinä menet nyt sinne. Sitten me tarvitaan tätä voita. Seuraavaksi, eli mä otan tätä kahvikuppi. Kahvikuppi on hyvä laittaa mikroon jotakin. Seuraava operation numero, mitä me tullaan tekemään, niin on se, että me otetaan tästä voita. Ihan ihka oikeeta aitoa voita. Koska me tykätään siitä. Ei vaan. Ei me sitä nyt raakana syödä kuitenkaan. Ja yleensä kun katsotaan voipaketteja, niin hölmömpikin kaveri tietää, jota on vähän aikaisemmin tehnyt keittiösjuttuja, että tässä paketissa on nämä tämmöiset merkinnät, että missä kohtaa on kuinkakin paljon tätä voita. Niin koita ottaa sellaista kohtaa, missä olisi voita noin 50 grammaa. Otetaan taas 50 gramman palikkaa. Olisikohan ne tossa kohtaa? Toi on varmaan aika hyvä. Tää on 50 grammaa sitä. Itse tuli kyllä pikkusen tujumäärä. Otan tosta puolet. Otan 30 grammaa alkuun. Katsotaan tarvitaanko meiltä loppua. Tonne arvio. Heitän tonne kahvimukiin. Jää sinä vaikka nyt siihen vähäksi aikaa. Heitään kahvimuki tonne mikroon. Se täällä on nyt kyllä pikkusen ahdasta. Kahvimuki mikroon. Heittäkää sillä aikaa semmonen noin pari minuuttia. Mulla on kädet aivan siis rasvassa. Niin mulla on tällä hetkellä keittiökin. Siis rasvassa. Minkä takia mulla toi maitopurkki on tuossa pöydällä? Mä nyt vasta huomasin. Mä oon likainen ihminen. Pois sieltä. Ei kerkeä keskittyä muuhunkaan kuin kokoamiseen. Anteeksi. Vähän maistais kyllä kiva alkoholin rinkki. Jep. Voi alkaa olen tässä hyvin. Aika sulaa. Eli voi pitää sulattaa. Se oli se pointti, mitä mä tässä yritän ajaa takaa. Eli kun siellä se voi, sitä laittaa sen takia mikroon. Ei siksi, että se hengailee siellä tai se tykkäisi olla siellä, vaan sen takia, että sen pitää sulaa. Antaa sulla siellä vielä pari sekuntia. Tomppa tietokone on ainoa, joka leipoo. Morjesta Ensku. Olisiko mitään lettuja vielä jälkkäriksi? Vitsi viekö? Pitäis varmaan melkein vääntää, mutta mulla tähän väliin ei tarvitse lettuja mun pläänissä, tehdä tähän ensi kerralla lettuja. Nyt se muuten varmaan on aika hyvissä se voi sulaa. Ui, se on aika kuumaa. Aika kuumaa. Hyvä. Vedetään voisula tonne näitten keksimurujen sekaan. Ei tää 30 grammaa riitä kyllä alkuun kattoon. Noista nyt laittaa enemmän. Tuli saman tien tässä kohtaa jälkiviisaus. Et eihän tosta oo mihinkään. Aivan liian vähän. Ensin laitetaan enemmän. Otan sit heti, koska tosta ei riitä kyllä mihinkään. Puistaan tuo. Juu, eihän tästä tullut vaan kuin vihaseksi tää meidän seos. Enemmän voita. Nokare sinne ja ota vielä pikkunen siivu sen sekaan. Juu, ei tämmösiä kakkui kumminkaan tuolla nyt tässä kohtaa missään fitness-mielessä tekemään. Jos joku niin luulee, niin on hölmö. Tärkeintä on maku eikä se mitä se kakku on syönyt. Heitän tää tonne mikroon vielä pariksi sekuntia. Heitätkö mulle pannarijuttuja? Hei, heitäkö sulle? Voit heittää. Lättyy huuleen lettuleiville. Loistavaa. Hyvä homma. Kello on tällä hetkellä näköjään 10:11. Toivottavasti porukka on viihtynyt. Hei, ui nyt se poksuu. Mistä lähtien voi on poksunut?
Onko kaikki hyvin? Are you okay? Are you okay, Eni? Ei se on vielä lähellä. Takaisin sinne uuniin. Mulla on sokeripaketti, jota mä en oo avannutkaan vielä. Mielenkiintoista. Mitäköhän mä oon miettinyt, kun mä oon ostanut tän? Varmaan tekemään tätä kakkua. Minkälainen tosta kakusta tulee? Sitten tulee siitä tulee mangoton mangokakku, eli tomppakakku. Me tehdään ja siis jos ei vielä ole tarpeeksi valaistunut, niin se on juustokakku ilman juustoa. Mä kerron kohta, miten homma toimii. Eli tällä hetkellä me tehdään keksipohja tähän. Sen takia, miksi me tehdään tätä voisulaa, tää on keksipohja tänne. Systeemiin. Annetaan se voisulaa sekaavaa. Nyt alkaa olemaan hyvä määrä voita. Nyt on nättimälli. Sitten sekoitellaan. Otetaan tosta tommonen tollanen systeemi. Ja sekoitellaan sinne sekaan. Tää on myös tarvinnut vielä pikkusen lisää taas keksejä tonne sekaan. Kutustellaan vielä vähän sinne keksiä sekaan. Tää on nimittäin vähän liian vähän keksiä. Jätän se vaikka tonne 4 keksiä. 4 keksiä sekaan, se on hyvä määrä. Vetän ne vielä käsi. Tää on hyvä. Vitsi, taas tulee kädet likaseksi. Ärsyttävää. Naapurit mutta arvostaa kohta, kun mä vedän ton vanhan Philipsin-herran päälle tuohon viereen. Tulee semmonen mekkala ja äänenpito, että oksat pois. Mitä striimiin kuuluu? Valtsu, morjesta! Pitkästä aikaa. Mitä mestari itse? Kiva kun tulit meidän kokkistriimuun mukaan. 70 katsojaa ja vieläkin kello on 11. Nyt on kyllä hyvä striimi, ei tarvii enää nälässä olla koko osa kokkailla tämän jälkeen. Kyllä Kosko, ja kuten sanoinkin, jos jotakin meni ohitte vodista, niin mä teen tästä YouTube-videon varmaankin. No huomenna mulla olisi aikaa uppiassa, kun mä pääsen töistä. Mä yritän huomenna uppia, eli huomenna mä todennäköisesti en striimaa. Pitäisikö tänään vielä striimata vähän pelejä? Tikkaisiko porukka, jos mä tänään vielä striimaisin vähän Overwatchia? Mä tänään putosin mitään, mä pelasin aamulla pari peliä ja mä putosin ränkissä alle Diamondiin. Niin tai siis pois Masterista Diamondiin, niin pitäisikö mä tänään pelata sellainen Back to the Master stream jälleen kerran? Kun ei se pelaaminen yksin sui, mä tarvin teitä katsoja siihen mukaan. Loistavia, hyviä ystäviä tukemaan mua mun Elo-climbingissa. Tää keksien mutustaminen on ihan... Nyt sanon kyllä suoraan, tää on ihan paskaa tälleen käsin tehdä. Jos teillä on paremmat työkalut, kuten se lihamuija vaikka, niin vetäkää se lihamuijalla nää palasiksi. Tää on vaan nyt se... Tästä syyttä ihan vaan siksi, että mä oon myöhässä aikataulussa ja kello on tällä hetkellä 11. Niin mä en viitti tehdä mitään kamala äänekästä settiä. Ja nyt toinen syy on se, että siellä ne voit jo seassa. Oi vitsi, kun nuo ruuat on tossa vieressä, kaikki noin hyvän näköisiä. Tekisi mieli vaan syödä. Mut tehdään tää ruoka loppuu. Nimittäin tää siis... Tässä kohtaa mä sanon suoraan, tämä kakku ei oo tänään valmis, vaan se on huomenna vasta valmis. Sen pitää kumminkin mitään jäähtyä yön ylitte. Mutta ne, ketkä seuraa mua Twitterissä, lupaan jakaa teille tästä kuvan sitten huomenissa Twitterissä. Mun pitää tänään jakaa nää ruuanlaitto-ohjeetkin Twitteriin, mutta sitten mä rupesin miettimään, että jos mä jaan ne sinne, niin eihän kukaan tänne striimiin halua tulla enää sen jälkeen, vaan parempi, että tehdään tälleen kunnolla. Samalla luetaan vähän striimilukuaika. Striimaako CS:ää? Aika vähän. Aika vähän. Enimmäkseen Overwatchia. Aika vähän mä enää nykyään CS:ää pelaa. Tekis kyllä mieli sitä. Onko se Overwatch mukaan parempi kuin CS? No. Sanotaanko näin, että... No. Ainakin se on hauskempi. Sanotaan näin. Jos puhutaan jostain balanssista tai kuinka haastava se peli on, niin en mä lähde siitä väittelemään kenenkään kanssa, mutta se, että onko Overwatch parempi peli kuin CS, se on hauskempi. Ehdottomasti Overwatch on hauska. CS on aika tylsä. CS tosin on aika aloittelijaystävällinen peli siinä mielessä, siis ei, CS ei ole aloittelijaystävällinen, että sitä oppisi nopeeta, toisin kuin Overwatch. Overwatch oppii, sä pelaa peliä 2 tuntia ja sä ymmärrät, mitä kaikki tyyliin tekee siinä. Mut sitten taas se, että CS
ulkopuolisen silmin esimerkiksi syy, miksi Yle näyttää Overwatchin sijaan CS on se, että CS on tyypin silmin, joka ei ole ennen pelannut peliä, erittäin sekavan näköinen systeemi, kun taas in the other hand CS on aika yksinkertaisesti katsella. On terroristit, on kontraterroristit, on objekti, boom. 5 tyyppiä elää, toinen tiimi kuoli, ensimmäinen piste jollekulle. Overwatchista tapahtuu jatkuvasti kaikenlaisia juttuja ympärillä. Tää meidän pohja nyt ei kamalan paljon mua vakuuta, mut ei se haittaa. Se ei oo tässä tärkeintä. Tärkeintä, että siellä on jotakin siellä murua pohjalla, että sit kun tätä kakkua syö, niin edes jokin maistuu. Ehkä tää tekee tästä just nimenomaan semmosen... Ehkä tää kakku kuvaa nimenomaan parhaiten mua tällä hetkellä, just että se ei oo todellakaan läheskään täydellinen. No on mä ihan fine tän kanssa. Tää näyttää ihan ok. Onhan pistettiin tänne väliin se voipaperi, niin... Ja nimenomaan nyt se voipaperissa, millä me lentää karkuun, mutta onneksi pysy paikallansa. Tässä kohtaa mä näytän teille, mitä tää näyttää nyt tää pohja. Jos mulla olisi joku, millä mä voisin mutuputua vähän vetää nätimpään settiin, tästä tulisi paljon smoothimpi. Mut nyt se on tämän näköinen systeemi. Siellä on sitä murua pohjalla. Lolia ei vielä vaikeampi oppia. Joo, on ihan oikeassa. Lolia ei ole enää opi kyllä millään, jos on jo ennen pelannut. Jätetään tuo nyt tuohon odottamaan seuraavaa operaatiota. Nyt tulee tämä. Me pestään tää kippo. Ja me ruvetaan tekemään kaikkein ärsyttävintä juttua. Ja ennen sitä itse asiassa muuten mitä mun täytyy tehdä. Se, että mä jaksan tehdä tota systeemiä, niin mun tarvitsee itekin kyllä vähän juoda. Nimittäin tätä jaksa kyllä tehdä enää kello 11 aikaa illalla ihan rankan työpäivän jälkeen tosta noin vaan. Vitsi, tää on muuten hyvä biisi. Slips and Slurpsin Divide VIP-miksi, niin ai että. Aina pyörii sukat jalas, paitsi jos ei teillä ole sukkia, niin ei tarvitse pyöriä sukkia jalassa. Niin kuin mulla ei tällä hetkellä on. Vähän huudellaan sitä kippoa. Osaatteko huudella kippoa? Toivottavasti osaatte. Ruikkastaan pesuainetta sinne sekaan. Mutta Tomppa ei paistinpannua saa pestä pesuaineella. Mutta kippoja saa. Tää on muuten ensimmäinen kerta kun mä käytän tätä kippoa. Mä sain tän joululahjaksi äitiltä. Mulla oli ennen sen Tupperware-kippo, mut se meni rikki. Nyt mä sain tämmösen ei niin Tupperware-kippo. Mutta tää ajaa asiansa yhtä hyvin. Tää ihan I'm fine with this. This will be fine with me, you know. Hyvä. Vähän vielä huuhdellaan ja sit päästään in the action, you know. Samalla muuten meidän pitää muistaa laittaa vesi kiehumaan tonne taustalle. Nimittäin me tarvitaan sitä tuon kelatoniiniin, nimittäin mitä meillä oli liivatelehtiä. Sitä varten tarvitaan sitä myöhemmin. Aloitetaan operaatio. Otetaan puhdas lusikka. 0,5 kiloa rasvatonta maitorahkaa. Elikkä kuten sanoin, tää on mangokakku tai juustokakku. Mangokakku, jos ei ole mangoa, eli juustokakku, missä ei ole juustoa. Me käytetään sen sijaan rahkaa. Jos mä tähän väliin itse asiassa tähän vain puhumaan, nimittäin toi vedenkeitin voi pitää kovaa mekkalaa. Paitsi jos oot synraivan yhtä nappulaa. Tuo. Niin joo, juu, kokkikoulut pistettiin koneeseen. Voi touhu. Voi touhu ja touhu. Rasvattomat maitorahkat sekaan. Jos haluaa käyttää rasvallista maitorahkaa, niin siitä vaan, mutta en suosittele, koska mehän ollaan nimenomaan terveyden perikuvia. Me ei tässä striimissä käytä voita, paitsi keksipohjaa. Mut muuten me käytetään öljyä. Tuo roskiin. Sitten onpi seuraavana vuorossa semmonen systeemi, kun vedetään tuohon sekaan nyt tämä touhu. Mitä me ollaan odotettu? Tovi. Tuo veke. Onko meillä tällä hetkellä meidän vanha Philipsi valmiina? On se valmiina. Tää ei kyllä mahtuu tosta. Vedetään nuo tuonne takaisin vielä sekaan ja... Nyt kun meillä on toi 0,5 kiloa maitorahkaa tuolla laatikossa tai ämpärissä, niin seuraavana meillä on vuorossa niinkin herkullinen operaatio, kun laittaa sinne
2 desiä vispikermaa. Ja vatkata se sinne sekaan viimeisen päälle. Ei tee sit kumminkaan ihan niinku... Antaa se olla vähän vielä juoksevaa. Ei tee sit ihan mitään sellaista kermavaahtoa. Sitä me ei haluta tehdä tästä showsta. Ei kermavaahto show! Vaan vähän niinku enemmänkin... Sana vatkuli aika hyvä. Tehdään siitä vatkulia. Joo. Vatkuli show. Ja rip naapurit sanoo saman tien. Jos joku tulee sammuttamaan multa striimin, niin se on varmaan... Joku tulee varmaan svattaamaan, mut nyt kun mä pitää mennä kalaa tällä systeemillä. Sinne vaan. Pohjalle vaan. Hyvin se sinne sekoo. Kuuluu kamalasti läpi. Kuuluu. Se on hyvä. Itse se ei kuulu kamalan paljon läpi. Tää ei ihan hyvä tää uusi headset, kun tästä kerran ei kuulu taustamyllä niin kamalan paljon läpi. Kommentoikaa vähän miltä tää striimi on kuulostanut. Onks tää parempi vai paskempi, mitä mulla aikaisemmin on ollut juonot? Nimittäin kuten sanoin, mulla on tällä hetkellä käytössä uusi mikrofoni. Mulla on semmonen kun Astron A40. Mitä dikkaatte? Jos dikkaatte. Jos ette dikkaa, niin asia on mulle ihan okei. Tähän väliin kun sitä on sekoiteltu, niin pistän ne sekaan myöskin muita ainesosia. Jos oikein muistan, nyt vedetään nää ihan hatusta nää jutut, nimittäin mä en näitä muista ulkoa, enkä mä tykkää muistaa mitään ulkoa. Mulla ei oo desimittoja, joten vedetään mututuntumalla. Otetaan vaikka 2 desin lasi. Aloitetaan vaikka, vedetään ne vaikka desisokeria alkuun. Eli noin puoli lasillista. Uskoon tää mistään kotosi. Tää on varmaan aika hyvä. Tää on hyvä. Nimittäin siis se mikä mun kokkauksessa on hyvä, mä en ollenkaan odota minkäännäköistä niinku... Mä edän kaiken tälle ihan hatusta. Tää on mä tykkään tästä. Tehdään kaikki vähän niinku lennosta. Sitten vedetään sen jälkeen vanilinisokeria sinne. Ai niin paska, tää lusikka on muuten näköjään märkä. Se pitää kuivata, koska muuten toi sokeri tarttuu tähän lusikkaan kiinni. Eli kuten sanoin, desisokeria. Mitä me ollaan tässä kohta tehty? Nopea riikäppi. 0,5 kiloa rasvatonta maitorahkaa. 2 desiä vispikermaa. Vedetään siihen desisokeria. Ja vedetään vaikka 2 teelusikallista, niin vedetään 1. Vetää alkuun 1, jos ei se riitä, niin vetää myöhemmin lisää. Vanilinisokeria. Sekä tuo... Et sit tulee vielä raikasta. Niin otan tästä vähän itse asiassa vedetään tätä ruokalusikallinen. Vedetään sekä ruokalusikallinen sitruunamehua. Miten tätä paskaa ajetaan? Miten tää aukee? Tosta. Noin. Mulla on yksi sellainen kaveri joskus, joka joi sitruunamehua ihan vaan huvin vuoksi. Oikeesti miettikää kuin masokistinen kaveri. Tyyppi vaan kiskasee tämmöstä tuhoisaa mehua, niin 1 sokerilusikallinen. Vedetään toinen vielä. Hyvää se tekee. Hyvä. Jatketaan harjoituksia. Hei, takaisin sinne. Sekaa vaan vanha Philipsi-herra ja sekoitellaan. Mitäköhän mä mahdoin unohtaa? Moninko mä mitään? En tietääkseni. Kesis sillä yksinkertaisella kamalpottetissa. Kato Ouraitseni morjesta! Salaatti. Bäm! 500 grammaa sulavoita kastikkeessa. Ehdottomasti hei. Ai niin voi paska! Tiedättekö mitä mä unohdin kokonaan? Nyt mä tajusin se. Mä unohdin kokonaan. Pitää laittaa nuo gelatoniinit vähän aika leppymään. Nyt pitää olla 5 minuuttia. 5 minuuttia lillua näitten levyjen kylmässä vesiastiassa. Ja kuinka monta levyä me käytetään? Heitä vaikka 6. Taas jälleen kerran nopea riikäppi. Mitä me ollaan tehty tässä kakussa? Pohjaa vedettiin noin 200 grammaa dominokeksiä. Siis dominokeksin kopioita ennen vanhaan myytiin kaikkea halpakopioa. Oli
Rainbowilla oli omat halppiksensa ja K-Raudalla oli omat halppiskeksinsä ja Lidlillä oli omat halppiskeksinsä niinku Dominosta. Tänään mä menin koitin Lidliin. Mä ostin kaiken mun Lidlissä, paitsi nuo keksit. Lidlissä ei myydä dominokeksien kopioita. Mä menen sen jälkeen... Eikä siellä myyti kyllä dominoitakaan. Sen jälkeen mä menen Saleen. Ja Sitten mä ostan Salesta. Koitan etsiä. Onks niitä onks ne niinku Daniel vai miten on ne kopiokeksit? Ei mitään. Pelkkiä dominoita, jotka maksaa tuo paketti yli 3 euroa. Holy damn, kui kallista systeemiä oikeesti. Miettikää nyt. Maksaa tämmöisestä paketista 3 euroa. Ei tulisi kyllä mieleen. Jos mun äiti olisi kuollut, se kääntyisi varmaan haudassa, jos se kuulisi siitä. Perkele maa, missä on kuukivit on paljon. Ei se haittaa Dermo, nää vodit tulee myöhemmin näkyviin jonnekin YouTubeen. Mä voin nopea tähän recapin, kortellaan ne tän. Itse pistää munakello. Jälleen kerran rakas ystäväni munakello. 5 minuuttia pitää antaa pysyä noitten lätkien, eli liivatelehtien tuolla ämpärissä. Niin, tähän recap, mitä me ollaan tänään tehty. Me tehtiin alkuruuaksi konnaburgeri, joka on vähän kärsinyt. Maisettiin. Oli maku kuin 5/5. Oli ihan fine, oli bueno. Tykkäsin kyllä. Ja tuo maku oli hyvä. Koostumus... No, mitä konnaburgerit voi odottaa? Se oli helppo. Ja kuten sanoin, kaikki tulee vielä myöhemmin sitten vuodeskattavaksi. Sen jälkeen, oi, että tää on vieläkin lämmin. Me tehtiin kanakastiketta ilman kermaa sekä nepalilaisittain nudelia. No se Nepali juttu enemmänkin vitsi, mutta tää oli ihan sairaan hyvää. Oikeesti. Tätä kannattaa koittaa, suosittelen. Tää oli Machos Buenos. Ja nyt meillä on tää kaikkein ärsyttävin kohta, minkä takia mä myöskin nautin ilolientä, on se, että me tehdään tätä tomppakakkua. Ja tää on kauhea vaiva. Mä oon tehnyt näitä niin hävyttömän paljon, tai joka ikinen kerta silti tämmöstä yhtä ärsyttävää. Samalla pestän tää kahvikuppi, nimittäin me tullaan heittämään nuo liivatelehdet tähän, kun tuo on mennyt se 5 minuuttia umpeen. Eli tullaan kohta tarvitsemaan taas kahvikuppia. Ne ketä muuten pelasi tänä vuonna Winterassyllä CS Pro-turnauksessa, tutustu varmaan kahvikuppiin. Kahvikuppi on mukava aktiivinen tapahtumajärjestäjä. Ollut Lantrekeilla, ollut Insomniassa, pirun hyvä tyyppi. Sen kanssa kannattaa olla tekemisissä, jos jonnekin tapahtuma haluu osallistua. Kahvikuppi ehdottomasti. Muistakaa se nimi. Jos menette jonnekin vaikka Summerassulle ja näette, että jonkun nimi on kahvikuppi, sanokaa, että hei, Tomppa käski sanoo, että oot homo. Ei vaan, älkää sanoko niin. Sanokaa, että Tomppa käski sanoo, että oot hyvä tyyppi. Mä olen sanonut tänään aivan liikaa homoläppää. Joku seta tai ei seta kuin mikä tahan tää, mikä puhuu tasa-arvoasioiden puolesta, varmaan kohta soittelee mulle, että parannappas vitsejäs äijä. Mitä siellä on kommentoitu? Olin liian immestynyt Niohiin. Mikä on Niohi? Muuta asia ei Nioh koko afki, kun striimi eksyi, ei täältäkään ole palut. Älkää huottiko, me ollaan aika lähellä loppua, hei. Ei ole enää kamalan kaukana lopusta. Tän striimin ei enää kamalan kauan tarvitse kestää. Haluutteko te, että me toi... ja missä banaaneja, saatana? Itse asiassa ne on täällä mulla. Mut siitä puhutaan myöhemmin. Parannappas vitsi sama. On. Mutta mitä tyypit on mieltä? Haluatteko, että mä pelaan vielä tän jälkeen? Mulla menee varmaan joku vartti, kun mä siirrän ton pöytäkoneen röhkeleen takaisin tonne makuuhuoneen puolelle. Vai menenkö mä saunaan tästä suoraan? Aikaa kellossa vielä muutama minuutti. No en mä tiedä, tarvitseeko nyt olla 5 minuuttia? No aika hyvät. Antaa olla vielä hetki, antaa vielä tovi. Mitäs toi meidän systeemi maistuu? Onko se tarpeeksi sokeria? Tehdään pieni mutustelutesti tuohon systeemiin, nimittäin sitten kun siihen heittää noi liivat, että se on menoa. Justiinsa Jueka Jetsulle, ja tuo on hyvää.
Anna mennä. Nioh on pleikkarille tossa päivänä julkaistu Dark Souls-tyylinen peli. Vielä ei oo ihmeen kaupalla kuollut. Jatkoa pelät. Ja mennä pelaamaan. No asiat voidaan nyt olla. Vitsi tuo on hyvää! Miksi tuo ennen on maistanut noin hyvälle? Tuo on ihan sairaan hyvää tällä kertaa. Mitäköhän mä oon tehnyt väärin, että se tuli noin hyvää? Jokin on mulla unohtunut pahemman kerran, kun mä oon alkanut tekemään. Tai joku mitä niinku... Se on laittoman hyvää, siinä joku juttu puuttuu nyt. Joku semmonen, joku terveellinen. Pro cooking. Todellakin. Ja sitten mä haluan koittaa näitä uusia kuulokkeita. Hei oikeesti siis tyypit... No en mä tiedä, että nyt kuulette. Sano vielä tässä kohtaa. Mulla on tässä kohtaa uudet kuulokkeet, nimittäin nää Astron A40. Ei maksettu mainos. Siikakkaa näitä vähän. Sitten vielä kun mä sain. Mä ostin näihin tämmösen... Itse mä voin näyttää teille. Mä en tasan tarkkaan tiedä, mitä oikein meinaa. Hetkinen, wow, holy shit, hei! Aksu, kiitoksia paljon hostista. Sitten mä otin tämmösen modauskiti siihen vielä. Mä en tiedä, mitä täällä oikein tekee. Onks tää joku systeemi? Mutta mun täytyy varmaan vaihtaa nää. Tää on se pehmeät, ilmeisesti tästä tulee, että niinku saa suljetut kupit. Täytyypä koittaa laittaa nää, kun mä alan striimaamaan. Näytti hauskalta. Fnatic Tompa Professional Cookin, jep. Hei, nää on aika hyvässä kunnossa tällä hetkellä, eli heitään liivatelehdet tosta vaan tonne ämpärin pohjalle. Meillä on tässä kohtaa 5 liivatelehteä. Te ootte ennen nähnyt tätä siannahkoja, etteikö te oo? Okei, oravan nahkoja, vaan siannahkoja. Näistä pitää rutistella vedet eka hittoo. Rutistellaan, no niin, joo, kello, kiitos. Tiedetään kyllä. Eli vedet pois gelatoniinista. Mukin pohjalle vaan. Peskää kädet tässä kohtaa, muuten niistä tulee liimaa. Eli tiedätte kyllä miltä tuntuu, kun kädet on tahmeena. Siis eri kepperiä, jos joku on puukassatunnella töitä. Otetaan tosta koppi vedenkeittimestä. Ja nyt tulee kiireinen kohta. Tässä mulla on ton 100 celsiusastetta vettä. Viettikään, tätä näkee vaan kemian tunneilla. Mulla on 100 asteista vettä tässä ämpärissä. Muki täynnä. Miten näin tonka? Siannahkoja, liivatteita. Pieni tilkkaus vettä pohjalle, sekoitellaan hieman, kaataan tonne sekaa. Sitten alkaa taas vanha Philipsin vatkaus. Pistän kuumat veret. Itse mä tarvitsen tähän väliin kyllä lusika. Mihin mä heitin sen pikkulusika? Mikä se on? Tuolla. Hyvä. Nopea vatkaus. Kuumat vedet sinne sekaan. Nyt tuli liikaa vettä. Tulee muuten pikkusen vetistä kakkua. Se ei meitä haittaa yhtään, voi paska. Tuli muuten aika paljon vettä, mitä meiltä olisi haluttu sinne. I don't mind. Pidetään huoli, että kaikki liivatteen lehdenpalat on nyt löllönä. Sitten tarvitaan nopeita refleksejä, jos tän tekee yksin. Suosittelen tekemään äitin kanssa, koska mä en tiedä, että kaikki on kädettömiä pellejä. Ei vaan sitä semmosia. Heittäkää gelatonin sekaan ja äkkiä perään. Vatkaa. Hoppeja. Samalla kun tässä kun vatkailet, heittäkää tää vesi vaikka tästä pois. Hashtag multitasking skills. Heittäkää sekin vaikka tonne menemään. Ottakaa tuo kakkuvuoka. Se on hänessä. Pitäkää huoli, että gelatoniini koskee kaikkia kohtia. Miksi mä oon sitä gelatoniiniksi? Mua alkaa ittenikin häirittämään kohta. Miksi mä puhun sitä sillä nimellä? Vatkakkaa kaikki reunat. Älkää jättäkö mitään kohtaa koskematta tässä ämpärissä. Pitäkää huoli, että se pitää mekkalaa. Sotkikaa vähän paikkoja. Heittäkää vatkuulia ympäriinsä. Saa sotkea. Nyt on lupa. Lupa myönnetty. Koska te haluatte, että vatkuli koskee kaikkia kohtia tätä touhua. Vielä hetki, vielä täysillä tehoilla vielä. Pitää huoli. Mikä? Ui, nyt roiskii kyllä koko keittiö sotkuseksi. Nyt meni tukkaa. Okei, ei se mitään. Mistake has been made. Nyt tää on valmis.
Systeemit veke. Jättäkää tuohon reunalle, se mitään sotkee. Luukku auki, pellit auki heti. Ja ei muuta kuin vaan pohjalle vaan. Tää muuten nyt kun kyllä tarvitsee kyllä. Onks mulla missään nuolia? Ei taida olla. Ei mulla oo. Mulla on jossakin semmonen, en tiedä minne mä oon semmosen hukannut. Mulla on tähän väliin siis tämmönen, millä kaavitaan tää tyhjäksi. Kaavitaan tää ämpäri tyhjäksi. Miksi tää on ämpäri? I'm not sure why. Kaikki vatkuli pois. Tulipa muuten tälle yhtäkkiä mieleen, että mulla täällä on jääkaapissa tilaa. Täytyypä kaivaa sille joku juttu. Kaikki tästä tuonne. Älkää jättäkö sinne milliäkään. Mitä pystyy. Jos teillä löytyy kotona nimenomaan kaapioita tai niin sanottuja nuolioita, muitakin kuin minä, niin käyttäkää niitä. Ja nyt mä en sanonut mitä mä nuolen. Just sitä itteensä, eli jätskiä. Hashtag family friendly show. Haha, valmiiksi naurettu naululätkä tähän lyödään sitten editoinnin yhteydessä. Hyvä. Parempaan me ei pystytty. Pikkusen saa sotkea sitä. Ai että tästä tulee hyvän näköinen. Jättäkää tonne sekaan vaan. Pohjalle vaan. Ravistelkaa vaikka sitä pikkusen. Sinne saa toinen pohjalle. Hei! That's pretty good, you know, eh? Kai te tiedätte? Naurulätkä. Se on valmis, hei! Kakku menee tässä kohtaa jääkaappiin. Se on huomenna ready. Mä laitan teille kuvat siitä huomenna sitten tuonne Twitteriin. Jos joku ei ole vielä seurannut, niin se löytyy sitten Twitteristä nimellä Tompha. Eli sama kuin Tompha on air, mutta ottakaa se ilmassa sana pois siitä. Hei! Me ollaan valmiita. Mitä dikkasitte? Ei toi... Tehdäänkö vielä nopea recappi, mitä me ollaan tänään tehty? Tähän nopea recappi. Vielä kerran, varmuuden vuoksi, että täällä on varmaan uusia tyyppejä. Me ollaan niin pitkään oltu ilmassa. Mistä me lähettiin? Pistään tuo pois tosta tieltä. Mulla olisi ollut täällä kaapissa lisää vanilisokeria, masti uutta tota varten. No olkoot. No, mitä me tänään tehtiin? Alkupala. Konnaburger. Tadaa! Aina yhtä hyvää. Ja, Dickit Sucker. Nuggettia. Kyllä. Miten tehtiin tämä herkku? Käydään vähän vielä läpi vielä, kun pistää kohta striimi kiinni. Tehtiin pohjalle Atria roiskeläppöä, mistä oltiin vähän tuunata laittamalla väliin. Vähän tohon tehtiin konolle sitten raajat nakeista ja sisuskalut nuketeista. Vähän päälle tuomaan makua vielä siihen tapaskoon ja päälle löytiin Atria-lätkä. Ei vaadi minkäännäköisiä kokkaustaitoja. Luovuutta saa käyttää. Joku homo unosti ostaa mulle juustoa, mutta tällä kertaa me pärjättiin tän suhteenkaan ihan jees. Se oli meidän ensimmäinen osuus, mitä me tehtiin. Seuraavana me kokattiin meille sitten tämä Masterpiece. Tämä on vieläkin lämmin. Tämä syön ihan kohta piakkoin. Kanakastike ilman kermaa. Hyvin tomaattinen kanakastike. Käytettiin vinopino tomaatteja, vähän ananasta sekaa. Sitten chilisoossia, kanaa. Paljon tapaskoa sinne väliin. Pippuria, valkosipulia, karria, kermaa. Ei kermaa. Suolaa. Sekä paistettiin nullit sekaan ja voi vitsi, tää on hyvä. Mä pääsen syömään tän ihan kohta. Hyvä oli kyllä. Sekä viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, me tehtiin tämä herkku, kermakakku ilman kermaa. Oli tässä vispikermaa. Eli tuo alle me tehtiin keksimurupohja, jolla me käytettiin dominokekkuloita sekä voita. Voita tuli semmonen noin 120 grammaa sinne sekaan. Koska vois voinut käyttää vähemmänkin, mutta koska mulla taas sitten meni hermoja ja mä en mutustella niitä niin tyhjäksi.
tyhjäksi sinne sitten sekaan. Ja Sitten mitä me tehtiin muuta, me laitettiin tuohon päälle, tehtiin tommonen kermarahkasekoitus. Elikkä ei käytetty tuorejuustoa. Siihen tuli sokeria, vanilisokeria, sitruuna, mehua ja sokeria. Sitten mikä tässä jää vielä puuttuu, mitä te jätte kumminkin odottamaan, mikä oli juttu, mitä meille tuli. Tästä meille tulee tuohon, kun tää kuivuu. Nyt sitä ei voi tehdä vielä, koska se ei ole kuivunut, sitä tulee laittaa kylmään tosta kohtapiekkoin. Me tehdään siihen päälle pieni tämmönen kerros, me käytetään tähän tämmöstä mustikkaherkkusysteemiä. Koska kuningatar Piltti on ilmeisesti häipynyt markkinoilta. Sekä totta kai, mä annan teille kuvan sitä huomenna kun se on valmis, tuo tulee siihen päälle. Ja sitten siihen päälle vielä viipaloidaan banaaneja saatana. Kyllä tiedätte, hei, kyllä tiedätte. Anna kun banaanitemput. Ja ei mulla hei kurjutta kummempaa tän asian suhteen. Toivottavasti dikkasitte mun kokkishowsta. Oli kiva vääntää. Itse asiassa tää oli kyllä hauskin kerta, kun mä en tehnyt ikinä varmaan ruokaa. Mulla ei ole koskaan ollut näin hauskaa. Kiitoksia teille, ketä olit chatissa. Kiitoksia paljon, ketkä oli mestoilla mukana. Oli kivaa. Toivottavasti opitte jotakin. Kaikki vodit tulee sitten tubeen vielä myöhemmin, kun mä jaksan ne leikata. Rupesin kattoo hellaa pois päältä. Kiitoksia paljon, Tomppa kiittää, Tomppa kuittaa. Jos mulla on energiaa, niin noin puolen tunnin päästä mä saattaa ehkä näkee vielä online pelaamassa Overwatchin solokueen. Kiitos Kumarus, hyviä ruokahetkiä teille ja se on moron moro. Oi että, holy shit! Juustohamppari, paljon peukkua mieheen. Kiva kun tulit mestoille. Toivottavasti sulle jätäkin tästä vielä juttuja sitten, mitä pystyt ottamaan itselleskin koppia sitten järkevämmin myöhempään elämääs mukaan. Kiitoksia paljon kaikille, ketkä oli mukana. Meikä tässä kohtaa sanoo kiitokset kumarukset ja se on moro moro.